Hey, welcome back. Tervetuloa takaisin. Well, at the end of this morning's session. Eli tämän aamun session päätteeksi. There is some. See, it's working here. Okay. Auntie's on, but I don't know please if continue. Mike is. You can continue, Francis, so he can hear that. Okay. We touched on the topic of community. Kyllä siitä yhteisöllisyyden aiheesta, niin siihen päästiin käsiksi. Yeah, it's a broader question around Medicompanions support. Se on laajempi kysymys tästä mahtavien kumppanien tuesta. And the way to use our relationship in healing. Ja tapa, miten voidaan käyttää meidän ihmissuhteita paranemisen. And this topic is very close to our heart. Ja tämä aihe on hyvin lähellä meidän sydäntämme. Because it is part of our daily lives. Koska se on osa meidän päivittäistä elämää. We live together. Asumme yhdessä. 24/7 for many many years. 24/7 monta monta vuotta. And the purpose of our living together is very very single focused. Ja se syy, miksi asumme yhdessä, niin siinä on hyvin selkeä päämäärä. And that purpose is to forgive. Ja se on anteeksianto. So at the level of form are we're engaging in many different things. Eli muodon tasolla koemme monenlaisia asioita. We work on projects together. Teemme projektien kanssa työtä yhdessä. Sometimes we work in teams. Joskus ryhmissä. Sometimes there are intimate relationships happen in our community. Joskus tämmöisiä intiimejä ihmissuhteitakin tapahtuu. Sometimes we guided to leave the relationship. Joskus meidät on ohjattu jättämään se ihmissuhde. And doesn't matter what happens in form. Eikä ole väliä, mitä muodon tasolla tapahtuu. We are here to remind each other that there is something we can go deeper together to forgive. Eli me saamme muistutuksia siitä, että voimme yhdessä mennä syvemmälle tähän anteeksiantoon. So what we have found is that this is the best use of our time. Ja meidän mielestämme olemme huomanneet, että tämä on meidän paras tapa käyttää meidän aikamme. And this devoted common purpose makes the journey very much easier and faster. Ja tämä tämä uskoutuminen tälle asialle niin tekee tästä paljon nopeampaa. So we feel like we have a lot that we want to share with you. Joten koemme, että meillä on paljon asioita, joita haluamme jakaa teidän kanssanne. Around this topic. Tämän aiheen ympäriltä. And of course there are practical things we can go into as well. Ja on tietysti käytännön asioita, joihin voimme myös mennä. Such as how to join us in Barcelona in our community house. Eli kuten esimerkiksi, kuinka voi liittyä meidän yhteisöömme siellä Barcelonassa. And like this afternoon we have 2 hours to get into anything that you want to know about the community living. Ja nyt meillä on 2 tuntia aikaa tänä iltapäivällä käsitellä tätä, mitä haluatte ikinä tiedä tästä yhteisöllisestä elämisestä. Yeah. Yeah, I think it actually has helped us because the Course in Miracles has been our base of reference for all of us. Ja tämä on itse asiassa auttanut meitä, koska tämä ihmeiden oppikurssi on ollut meille tämä pohja kaikille tässä. So in one sense we even have a bit of the same language or vocabulary to use in working with each other. Ja silloin puhumme samaa kieltä ja käytämme samaa sanaa, kun teemme työtä toistemme kanssa. And over many years we almost develop our own set of words that we know what they mean. Ja näin vuosien saatossa melkein kehitämme omat sanat ja tiedämme keskenämme, mitä niilläkin sana tarkoittaa. I could give you an example. Voidaan antaa esimerkkiä. Sometimes when you're talking to somebody and they're talking the metaphysics of A Course in Miracles. Joskus kun puhutaan jonkun kanssa ja kun puhutaan tästä kurssin metafysiikasta. But you don't really feel their heart is completely into what they're saying.
ja tuntee, että heidän sydän ei ole läsnä siinä, mitä he sanovat. Maybe they're speaking of a high idea, but it's not something that they've recognized and experienced in their heart. Ja voi olla, että he puhuvat korkeista ajatuksista, mutta se ei ole jotain, jota he ovat itse sydämessään kokeneet ja tunnistaneet. Sometimes we would call that metaphysical ghosting. Ja siis tämä on tämmöistä metafyysistä aave-meeninkiä. Like there's a metaphysical ghost that's talking the metaphysics, but is not really into full experience. Niin, eli täällä on tämmöinen metafyysinen haamu, joka puhuu jotakin, mutta se ei silti ole semmoinen kokemuksen tasolla koettu asia. But that's many syllables, so we shorten it to ghosting. Joten tämmöisiin aaveiluksi lyhennetty meidän kielessämme. So if somebody in the community is speaking theory, but their emotions and experience are not there, we say, no, there's no need to ghost. Eli sanon, että jos tyytyy aaveilla silloin, jos joku puhuu hienoja teoriaa sanoja, mutta hän ei niitä itse elä ja koe ja tunne. We don't need no ego ghost. Me tarvitsemme mitään egon haamuja tänne. We need the Holy Ghost. Tarvitsemme pyhän hengen. Because when we invite the Holy Ghost, then everything flows. Ja silloin kun pyhä henki on kutsuttu paikalle, niin kaikki virtaa vapaasti. And so Jesus said in the Bible, Jeesus sanoi Raamatussa, except you become as little children, että tulkaa lasten kaltaisiksi, you cannot enter the kingdom of heaven. Niin, ette pääse taivasten valtakuntaan, ellette ole lasten kaltaisia. And he explains it in the Course of Miracles. Ja hän selittää sen ihmeiden oppikurssissa. That babies and infants are completely dependent on their parents for survival in this world. Eli lapset ovat täysin ja vauvat ovat täysin riippuvaisia selviytyäkseen vanhemmistaan tässä maailmassa. And for us to be in the joy and happiness, we need to be completely dependent on the Holy Spirit and Jesus. Ja ollaksemme ilossa ja onnellisuudessa, meidän täytyy olla täysin riippuvaisia Jeesuksesta. And at the beginning of your mind training, that's easier said than done. Ja silloin kun tätä mieltään alkaa kehittää, niin se on helpommin sanottu kuin tehty. Because it means you must let go of all your past learning. Niin se tarkoittaa niin, että pitää päästä irti kaikesta entisestä oppimisestaan. And let spontaneous guidance be the guide that you follow. Ja antaa sen spontaanin ohjauksen olla se opas, mitä seurataan. So most I think of community living is, we call it forgiveness, but it's unlearning the past. Eli mitä sanon tästä yhteisöllisestä elämisestä, että me kutsumme sitä anteeksi annoksi, mutta se on menneisyyden pois oppimista. It's like meeting for the first time. En ikään kuin tavattaisiin ensimmäistä kertaa. And every time is the first time. Ja jokainen kerta on ensimmäinen kerta. To come without expectations or agendas. Eli tulla ilman minkäänlaisia ennakko-olettamuksia. To come together in prayer without a plan. Ja tulla yhteen kokoontua rukoukseen ilman suunnitelmaa. And just say, Holy Spirit, show me the way. Ja sanoa, että pyhä henki, näytä minulle tie. Or as the song says, Jesus, take the wheel. Ja niin kuin laulu sanoi, että Jeesus, ota ratista. Yeah. So, we have to keep it very practical, though. Meidän pitää pitää se kuitenkin käytännönläheisenä. So people say, well, what do you do about finances, what about relationships? Ihmiset kysyvät, no mites talouden asiaan tai ihmissuhteiden kanssa? What about travel? Mites matkustelu? What about cleaning? Mites siivoaminen? Doing the dishes? Tiskien teko? Maintaining properties? Yleinen omaisuuden ja tilojen ylläpito. The Spirit's guidance has to be very practical. Sen hengen opastuksen pitää olla hyvin käytännönläheistä. In order to be fully put into full practice. Että tämä voidaan ottaa todella arjen käytäntöön. It has to touch every aspect of what seems to be your human life. Sen pitää koskettaa elämän jokaista osa-aluetta, ihmisistä osa-aluetta. In the rules for decision, ja roolit päätöksenteossa, Jesus says you only have one remaining problem. Jeesus sanoi, että sinulla on vain yksi ongelma. Is that you still believe you can run some aspects of your life on your own? On se kuvitelma, että kuvittelet, että voit yhä yksin hoitaa jotkut elämän osa-alueet. So the ego likes to fragment everything into many pieces. Ego haluaa hajottaa kaikki asiat eri palasiksi. And give some to Jesus. Ja annetaan osa Jeesukselle. And keep some for themselves. Ja pidetään osa itse. Jesus, I give you everything except not the finances. Jeesus, minä annan sinulle kaiken muun, paitsi en omaa talouden alle. No, Jesus, you stay out of my bank account. Jeesus, pysyppä kaukana tilistä. Or,
I will give you everything, but not my children. Annapa kaiken sinulle, paitsi lapseni. No, no, I will take the burden for the children. Ja minä otan sen taakan omaksi kannettavaksi lapsista. You've got too many things to do in eternity to be fooling with these little wild children. Sulla on ihan riittävästi ikuisuuden kanssa tekemistä, että sä olisit näiden lasten kanssa missään tekemisessä. Or it could be around travel. Tai matkustelu. It even can be around relationships. Tai ihmissuhteita. Where you say, I will decide my relationship, Jesus. Thank you very much. Tai sanot Jeesukselle, että minä pidän huolen kyllä omista ihmissuhteistani. Kiitos vaan hyvin paljon. You don't need to mess in this business. Äläpä tule sotkeutumaan siihen. I'll just come to you when things get rough. Minä tulen vaan sitten, kun homma alkaa mennä vähän päämetsiä. But when things are good, stay in heaven. Silloin kun kaikki on hyvin, niin pysy sinä vaan siellä taivaassa. Don't come here and mess with me on earth. Älä tuu sotkemaan mun asioita tänne maan päälle. But we have to learn to bring all of our thoughts and beliefs to the light. Mutta meidän täytyy oppia tuomaan kaikki meidän uskomuksemme ja olettamuksemme valon. And not try to bring Jesus into the world. Eikä yrittää tuoda Jeesusta tähän maailmaan. Because who Jesus really is spirit. Koska se, kuka Jeesus todella on henki. And spirit does not come into the material world. Ja henkihän ei tule materiaan. There is no point where God comes inside the dream. Ei ole sellaista hetkeä, että Jumala tulee unen sisään. That's a favorite ego tactic to build temples and big churches. Tämähän on egon suosikki taktiikka. Rakennetaan kauniita kirkkoja ja mitä tahansa rakennuksia. And sing the praises to God in church. Ja lauletaan niissä rakennuksissa, temppeleissä Jumalalle kunnia. And then go and fight with your family and your neighbors. Ja sitten mennään kotiin tappelemaan. But that's not how God works. Mutta ei se Jumala ihan niin toimi. So we are all very transparent about our lives. Hei, me olemme kaikki hyvin läpinäkyviä oman elämämme suhteen. We have shared all of the symbols that have been given us between ourselves. Olemme jakaneet kaikki ne symbolit, mitä meille on annettu, niin ihan vapaasti keskenämme. And that takes a lot of faith and trust to not have private ownership and private possession. Se vaatii paljon uskoa ja luottamusta, että ei ole yksityistä omistamista ja mitään. I should say that ownership is just a concept. Omistajuus on vaan konsepti. And Jesus says in the Course of Miracles. Ja Jeesus sanoo ihmeiden oppikurssissa. Ownership is a dangerous concept if left to you. Omistajuus on vaarallinen konsepti, jos se on jätetty sinulle. He's saying ownership is a dangerous concept if left to the ego. Se on vaarallinen ajatus, jos se on jätetty egon käsiin. Because possession and ownership is a core belief of the ego. Hallussapito ja omistajuus on yksi tämmöinen perustavanlaatuinen egon ajatus. In heaven there is no ownership. Ei taivaassa mitään omistusta ole. Jesus doesn't own the Holy Spirit. Jeesus ei omista pyhää henkeä. God doesn't own the Holy Spirit. Ei Jumalakaan omista pyhää henkeä. There really isn't three. There's only one. Ei todellisuudessa ei ole kolme, on vain yksi. And that one doesn't own anything. Ja se yksi ei omista yhtään mitään. It's just freely light and love giving all the time. Se on puhdasta valoa ja rakkautta ja antaa vaan koko ajan. So we really had to learn to hear guidance. Ja siis meidän on sen takia todella opittava kuuntelemaan ohjausta. About the use of the symbols. Miten symboleja käytetään? Jenny's bursting. Well, I just came to mind because even the ownership of future and the ownership of things. Nyt vaan tuli vaan mieleen, että tulevaisuuden tai asioiden omistaminen. And even relationships. Ja jopa ihmissuhteet. Had to be undone. Ne pitää kaikki jättää. And I just had a memory from a couple of years ago. Minulle tuli juuri muisto pari vuoden takaa. When I thought I owned the future plan. Kun kuvittelin, että minulla on tulevaisuuden suunnitelma. And it was safety to know the future plan. Ja oli jotenkin turvallista tuntea tulevaisuuden suunnitelmasta. And it was plan about going to Europe as a group. Ja oli ajatus, että menisimme Eurooppaan ryhmänä. And do a whole tour. Ja pidettäisiin kokonainen kierros. And it felt very safe to know what I was going to do in 4 months. Ja tuntui hyvin turvalliselta, että tiedän, mitä teen 4 kuukauden päästä. But then one day David came to me and said, I don't feel that the guidance is that you're going. Ja sitten David tuli luokseen ja sanoi, että no, minusta ei tunnu siltä, että ohjauksen mukaan, että sinun pitäisi mennä sinne.
And some of the other messengers said the same thing. Ja osa muistakin sanoi näin. And I said, well, this was my future plan. It was, you know, my safety. Ja minusta tuntui aika epämukavalta, koska se oli minun tulevaisuuden suunnitelma. Siinä oli minun turvaverkkoni. So, even that I didn't own. It wasn't helpful. Mutta edes sitä en omistanut, siitä ei ollut hyötyä. And David shared with me that I'm too attached to Europe. Ja David sanoi, että sinä olet aivan liian kiintynyt Eurooppaan. He said, now you spend every day to hand over Europe to the Holy Spirit. Ja nyt käytät joka päivä vaan jättääksesi Euroopan Pyhän Hengen käsiin. So I did. Joten tein sen. Then I ended up in Europe. Ja sitten päädyin. That's a good example. Hyvä esimerkki. Yeah. That's the travel part too. Se on matkustelu-osuus myös. It just takes so much willingness to stay in present trust and let trust direct the way. Se vaatii niin paljon halukkuutta pysyä nykyhetken luottamuksessa ja antaa luottamuksen viedä tietä eteenpäin. It's really the undoing of everything we've thought it means to be a human being. Se on tavallaan sen kaiken pois oppimista, että mitä se mielestämme tarkoittaa, että on kunnon ihminen. So you don't deny the body in awareness. Emme kiellä ihmistä, siis kehoa ja tietoisuutta. You don't say the body's not real, you're not real, I'm not real. You don't say these things. Emme sano, että keho ei ole totta, sinä et ole totta ja niin edespäin. This is the biggest mistake that Course in Miracles students make is trying to say the metaphysics when they haven't had an experience. Tämä on se suuri virhe, mitä moni ihmeiden oppikurssin opiskelija tekee, että he sanovat näitä sanoja, vaikka heillä ei ole ollut sitä kokemusta. But you have to look very closely at what is the purpose of the body. Mutta täytyy tarkkailla hyvin tarkasti, että mikä on kehon tarkoitus. How would the spirit use the body to serve the plan of awakening for everyone? Kuinka kehoa käytetään hyväksi, pyhänkin käyttää kaikkien heräämisen puolesta? And we are told that the body is a communication device. Ja meille on kerrottu, että keho on kommunikaatioväline. So you could think of the body very much like your cell phone. Ja voit ajatella sitä vähän, että se on niin kuin kännykkä. You wouldn't try to do I don't think a lot of things with your cell phone. En usko, että kovinkaan monta asiaa yrittäisit sen kännykän kanssa tehdä. Some people do like to swim with their cell phone, so they have to dress it up in a certain way. Jotkut tykkää käydä uimassa puhelimensa kanssa, mutta silloin se pitää suojata tietyllä tavalla. But generally, you take care of your device. Mutta näin yleensä ottaen pitää huolta omasta laitteestaan. And are attentive around the device. Ja on sen kanssa tarkkaavainen. So that it works, so that it's useful. Jotta se toimii, jotta se on hyödyllinen. But you don't live for your device. Mutta ei kukaan elä kännykkänsä takia. You don't buy your device food. Ei sille osteta ruokaa. Sometimes clothes. Joskus vaatteita kyllä. But electricity. Isn't it like food? Yes, you can feed it. It likes some electricity. Yeah, sometimes. Yeah, but you don't have to buy pets for it. Ei sille osteta lemmikkejä. You have to plug in. Yeah, you have to plug in. Yes. Yeah. That's a good, it's a good metaphor, actually. Pray. And then you could lose it. Voisi hävittää sen. Then you have to reestablish communication with it and find it. Laittaa kommunikaatio sen kanssa uudestaan ja löytää sen. So it's a practice of letting go of attachment even to the device. Se on, opitellaan päästämään irti myös siitä laitteesta. And merging with the communication. Ja sitten sulautuu tähän kommunikaatioon. So we have lots of communication. Meillä on paljon kommunikaatiota. And then this goes more into a telepathic connection. Ja tämä menee yhä enemmän semmoista telepaattiseen suuntaan. Because if you practice so well with using your communication device, then your thoughts become aligned. Ja silloin jos harjoittelet tämän kommunikaatiovälineesi kanssa riittävästi, niin silloin omat ajatuksetkin alkavat olla linjassa. Yeah. So I'd say we have kind of evolved into more of a telepathic community. Eli me olemme kehittyneet enemmän tämmöiseksi telepaattiseksi yhteisöksi. Yeah. Without location. Ilman mitään sijaintia. But we wanted to be very practical in this session.
Mutta haluamme olla hyvin käytännönläheisiä tässä kyseisessä. And talk about all the steps that we seem to take. Ja puhua kaikista niistä askelmista, joita me näytämme ottavan. When we had to deal with a conflict or a perception of conflict. Kun silloin kun niitä ristiriitaa nousee tai semmoinen näkemys nousee. Or even fine-tuning guidance. Tai hienosäätöä. To have a clear, open channel. Että kanava pysyy avoimena ja puhtaana. So we open it up. Eli nyt olemme avanneet avauksen keskusteluun. Your questions. Voitte kysyä kysymyksiä. We might even be able to, because this talk will help many people around the world that are having the same considerations. Koska tämä keskustelu auttaa monia ihmisiä, joilla on samat ajatukset, sama harkinnassa. If you raise your hand, I can even give you the mic so they can hear you. Eli voin jopa antaa sitten, jos nostatte käden, niin mikrofoni, että nämä ihmiset, jotka tämän kuuntelevat myöhemmin, niin kuulevat teitä. That's the biggest complaint I get, is people say, I can't hear the questions. Eli se on se suurin ongelma, mitä kuulen, että kun ihmiset sanovat, että minä en kuule kysymyksiä. It's a big forgiveness lesson. Se on iso anteeksi ja on oppiläksi. So Finland is going to make it easy for you to hear the questions. Eli nyt Suomi tekee helpoksi, että kuulet kysymyksiä. Okay, I'll do first one. Eli tänne ensimmäinen kysymys. Miten se pituus määritellään? Mistä se lähtee? Minkä pituiseksi ajoiksi voi tulla? How is the length determined for how long time periods can one stay in a community? Yeah, that's kind of evolved over the years. Ja se on tavallaan kehittynyt vuosien saatossa. Because mostly it has to do with readiness in the mind. Suurimmaksi osaksi siinä on oman mielen valmiuden kanssa kysymys. And it seems like everyone has a different readiness. Ja näyttää, että eri hahmoilla on eri verran valmiutta. So all these decisions are made through prayer. Ja kaikki nämä päätökset tehdään rukouksen avulla. And usually communications over the phone or through Skype. Ja puhelimen ja Skypein kautta käytetään keskustelua puhelimella. Sometimes people are guided to use certain tools or programs that are available online. Ja joskus ohjeistetaan, että käyttää tiettyä työkalua hyödykseen tai jotakin asioita, joita löytyy verkosta. So there's not a physical presence in the community. Eli silloin ei välttämättä tarvitse olla fyysisesti läsnä siinä yhteydessä. And then it's evolved for people to come for a short stay or a visit to feel it out. Ja sitten siitä on tullut tällaista, että ihmisiä tulee lyhyeksi ajaksi vähän tunnustelemaan, että miltä se tuntuisi. And usually there's like an online application where people can share their interests, their fears and doubts, their skills and abilities. Ja sitten meillä on tällainen verkossa tämmöinen hakemus, jonka voi täyttää, jos voi kertoa itsestään omista tottumuksistaan, tavoistaan, mielenkiinnon kohteista ja niin edespäin, niin osaamisalueista. Because even the visits and the stays are part of a bigger plan of Jesus awakening everyone. Koska tämä, myös nämä käynnit, vaikka olisi lyhyitäkin, niin ne ovat osa sitä suurempaa pelastussuunnitelmaa, joka Jeesus käsissä on. So really our core question is, what does Jesus need? Meidän kysymyksemme oikeastaan on se, että mitä Jeesus tarvitsee. We don't really focus just on persons and personalities. Me emme keskity niinkään vaan henkilöihin ja persoonallisuuksiin. For instance, we may have a project that is very guided, but we need a specific skill for that project. Meillä saattaa olla joku projekti, joka on hyvin ohjeistettu, että tämä pitää tehdä, mutta tarvitaan joku tietty taito siihen projektin toteutumista varten. It could be a skill like construction or food preparation. Se voisi olla vaikka rakentaminen tai ruoanlaitto. Translating. Kääntö. Something that's needed, and that takes a priority if Jesus needs that for the completion of the project. Ja silloin, jos se tarvitaan, silloin se on ykkös vaatimus, jos se on sellainen, mitä tarvitaan, että projekti saadaan toteutettua. Oftentimes, before we recognize the need, Jesus is already sending someone to fulfill the need before we know of the need. Aika usein käy niin, että ennen kuin edes
havaitsemme, että meillä on tällainen tarve, niin henkilö lähetetään, joka omaa sen taidon, mitä tarvitaan. We can sometimes be slow, not as fast as Jesus. Saatamme joskus olla vähän hitaita, että emme ole yhtä nopeita kuin Jeesus, ja sitten vaan todeta, että oh. And then we say, well, that's obvious. Että tämä on itsestään selvä. And so we mainly want to remain very, very open. Eli pääasiallisesti haluan pysyä hyvin, hyvin avoimina. But sometimes people will come, I don't know, is it for a week or 2 weeks? Joskus ihmiset tulee viikoksi tai kahdeksi. 2 weeks or a month. Tai kuukaudeksi. To kind of try it out and feel it out. Että tulevat ja tunnustelevat ja kokeilevat. Sometimes we have situations where people can come and live close by. Ja joskus on tilanteita, että ihmiset voivat tulla ja asua siinä lähettyvillä. If it's important that they need a sense of autonomy and independence. Jos on tärkeää, että heillä on tämmöinen autonomia ja itsenäisyyden tunne, pysyy hetkellisesti vielä siinä. And they want to come to participate some in some events and some helpfulness, but still have a sense of autonomy. He haluavat tulla ja osallistua joihinkin asioihin ja olla avuksi, mutta haluavat silti pitää tämän itsenäisyyden vielä. But generally, it just involves a lot of prayer and communication. Mutta näin yleensä ottaen se pitää sisällään hyvin paljon rukousta ja kommunikaatiota. And everybody's situation is very unique. Ja jokaisen tilanne on hyvin omanlaisensa. So we do have some standard things, like I'm thinking like a 2 week visit or a month visit, but not everybody will fit into those options. Mutta meillä on sellaisia vaihtoehtoja, että 2 viikon tai kuukauden mahdollisuus oleskelua, mutta kaikki eivät siihen kuitenkaan sovi sitten näihin vaihtoehtoihin. It's really just a version of the workbook lesson. I will step back and let him lead the way. Eli tässä on kyse siitä harjoituskirjan läksystä, että harjoituksesta, että minä asetun taka-alalle ja annan Jumalan johtaa tietä. Because we're really all meant to live in a continuous state of prayer. Koska meidän on kaikkien tarkoitus elää jatkuvassa rukouksen tilassa. But that can take a lot of time and practice to be so fully given over to a prayer life like mutta that. Se voi vaatia aikaa ja harjoittelua, että pystyy omistautumaan niin täysin, että elää rukouksessa. So when people fill out an application form, there are options that are part of the form. Eli silloin kun täytetään tämmöinen hakemus, niin siinä on vaihtoehtoja, jotka ovat osa tätä lomaketta. Because that helps save time. Koska se auttaa säästämään aikaa. If everybody filled out a completely different form, then you know it's more communication. Jos jokaisella olisi omanlaisensa hakemus, niin silloin se olisi yhä enemmän kommunikaatiota. Tämä on ihan käytännön asia, että tämmöinen lomake, mikä täytyy. Anything else? Does he have? Onko jotain muuta? Okay. Thank you. Yeah, maybe I can continue on the phone. Well, I prayed on the form many years ago and put it together myself. Eli tein rukoilin tämän lomakkeen muodostamisen puolesta ja laitoin sellaisen kasan itse. Because it was just David and I and some other messengers, and I think we were told of maybe 3-4 volunteers or something at that point. Eli siihen aikaan meitä oli David ja minä ja sitten 3-4 muuta vapaaehtoista. And now, just some months ago, I copied and pasted what I've done before. Eli kopioin ja kokosin sen, mitä olen tehnyt aikaisemmin. And it was beautiful because it had been some revisions there throughout the years. Eli se oli kaunista, koska oli ollut tämmöisiä osia ympäri vuosien aikana tehty. And I really didn't have any intention thinking like that I would be creating any community again. Ja minulla ei todellakaan ollut mitään ajatusta, että saisit loisin mitään uutta yhteisöä uudestaan. But it just so naturally just happened just recently. Ja, mutta se vaan luontaisesti meni niin tapahtui tässä ihan hiljattain. That people just have felt to stay with me. Ja ihmistä on tuntunut siitä, että haluat olla minun kanssa tässä minun läheisyydessäni. And last year I was here, I was married. Kun viime vuonna kun olin täällä, olin naimisissa. With Al.
Alin kanssa. And this year we were guided to get a divorce. Ja tänä vuonna meidät ohjattiin avioeroon. And it was a beautiful divorce because we decided that it was going to be a beautiful divorce. Siitä tuli kaunis ero, koska me päätimme yhdessä, että siitä tulee kaunis. And Nicoline, she was just coming from Holland at the time when I left. Silloin tuli Hollannista, kun Al lähti, niin toinen henkilö. And we had bought a cake. Ja olimme ostaneet kakun. And it was in the freezer, and both Al and I felt we wanted to eat the cake. Ja se oli pakkasessa, oli kakku, ja molemmilla meillä tuli sellainen tunne, että haluamme syödä tämän kakun. So we took out the cake and cut it together. Ja otimme tämän kakun pakkasesta ja leikkasimme sen yhdessä. And it was a divorce cake. Ja se oli erokakku. And we filled out the application form online together. Ja me tunsimme, että se myös se hakemuslomake, niin se on myös yhteydessä. And we pressed the button together. 1, 2, 3, press. Niin, ja painamme myös sitten sitä nappia yhdessä, 1, 2, 3 painamme. And of course, the spirit gave it within 2 weeks. Ja henki järjesti sen 2 viikossa. So we got to see if there were any thoughts or any emotions that we could clear before he was going to fly back to Canada. Ja katsoimme siis yhdessä, että jos on jotakin ajatuksia tai tunteita, joita voimme yhdessä vielä katsoa ja puhdistaa ennen kuin hän lentää takaisin sinne Kanadaan. So we're being put together in ways that we never can figure out. Eli me kohtaamme ja olemme yhdessä tavoilla, joita me emme koskaan pysty etukäteen selvittämään. But when we do come together, we always see how the Spirit has put together whatever is there for us. Ja aina kun olemme yhdessä, niin sitten näemme sen, että miten henki sen on suunnitellut, että tämä asia nyt järjestyy. To go deeper in the one relationship. Että voisimme päästä yhä syvemmälle tähän yhteen suhteeseen. And it's such a speed up because you stay as long as you're needed to be together. Koska se on semmoinen nopeutus, koska silloin on yhdessä niin kauan kun on tarkoitus olla yhdessä. And even within the Living Miracles community with lots of properties all over the world. Ja myös tämän Living Miracles-yhteisön kanssa, jolla on useita kiinteistöjä ympäri maailmaa. It's people moving even within the communities, like the houses. Ihmiset myös liikkuvat myös näiden eri talosta toiseen. Depending on what the spirit is calling for. Vähän sen mukaan, mitä henki sanoo. In the different periods of the healing. Eri paranemisen vaiheessa. And with who are going to come together. Eli ketkä tulevat olemaan yhteydessä milläkin. Yes, the most stable creatures at any center are the animals. Mitkä ovat kaikkein pysyvimmät olennot missäkin keskuksessa, niin on aina eläimet. Our animals do not have passports and visas. Niillä ei ole passeja tai viisumeita. Maybe now. Some do now. Osalla ihmisiä on. And most are resistant to travel. Ja suurin osa vähän vastustaa matkustamista. So they make a loud noise when they are moved. Ja ne pitävät vähän ääntä, kun ne joutuu matkustamaan. The animals prefer roots. Ne eläimet pitää siitä, että on juuret. And they have many blessings to offer ja to us. Ja ne on monta siunasta tarjottavaa meille. But the people are used in different collaborations and projects that serve the whole planet. Mutta ihmisiä käytetään erilaisissa yhteistyössä ja projekteissa, joka palvelee koko planeettaa. And I think definitely the spirit uses technology because we have many Skype video calls. Ja ehdottomasti henki käyttää tekniikkaa hyväksi, kun meillä on paljon Skype puheluita. And this new technology Zoom for watching movies together. Sharing conferences. Uusi tekniikka Zoom, jonka avulla voimme katsoa elokuvia yhdessä ja pitää tämmöisiä konferensseja. So when you do a lot of the video conferences, you feel like you forget oftentimes where people are. Kun pitää paljon näitä videokonferensseja, niin unohtaa usein, että missä ihmiset ovat. People will ask me, have you talked to so-and-so? I said, yeah, they live in the house where I am. Eli oletko puhunut sen ja sen kanssa, niin saa sanoa, että ai niin, nehän asuu tässä samassa talossa. And they say, oh, I didn't know that. Ai, mä en tiedäkään. You see all the faces on the videos and, you know, you start to lose the sense of location. Kun näkee ihmisten naamat videolta vaan sieltä ruudulta, niin sitten se sijainti hämärtyy.
Because it's just a symphony of open, free-flowing communication. Koska kyseessä on ainoastaan tämmöinen vapaan kommunikaation sinfonia. So there's always practicalities when someone's crossing a border or involves, they have to take the steps that you would take in this world. Eli silloin kun on käytännön asiat, silloin kun mennään esimerkiksi vaikka valtioiden rajan yli, niin pitää hoitaa ne tietyt käytännön asiat, mitä rajan ylittäminen vaatii. But it's always about prayer and following guidance. Mutta kyse on aina rukouksesta ja ohjauksesta. We all have stories of crossing the border and saying, Jesus, put the words in my mouth. On kuulla tarina, että kun ylitettiin yksi tämmöinen raja, niin Jeesus pisti sanat suuhuni. Or in the journal. In the journal? For me it was, yeah. I had a little story when I crossed the border one of the first times. Eli kun menin rajan yli yksi ensimmäisiä kertaa. And they suddenly wanted to look through all my luggage. Ja sitten nämä rajavartijat halusivat katsoa kaikki mun matkatavarat läpi. And my computer. Ja tietokone. And my notebook. Ja minun vihdoin. And when they looked in my notebook, that was the third thing they looked in, and they've been holding me for several hours. Ja kun he katsoivat minun vihkooni, ja se oli se kolmas asia, mitä katsottiin, ja olin ollut siinä vaiheessa eristyksissä muutaman tunnin. They saw that all that was in my notebook was prayers, and it said God on almost every page. Ja kun kaikki, mitä siinä vihkossa oli pelkkää rukouksia, ja melkein Jumala tuli kirjoitettuna joka sivulla. And that's the point when they let me into the country. Ja se on se hetki, milloin he päästivät minut sisään maahan. Because I kept saying that I'm just living for God and I'm not going to work in this country because they are very afraid that we're going to work and have a job. Eli kun sanoin heille, että seuraa vaan tässä Jumalaa eikä tehdä täällä töitä. They wouldn't believe me. He eivät uskoneet minua silloin. Until they looked in my journal. Kunnes he lukivat minun vihkooni. Yeah, that reminds me of the story of our friend Bahani. Tämä muistuttaa tarinaa ystävästämme. It was Bahani from Senegal. Okay, Bahani, Senegalista. In Africa. Afrikasta, yeah. One time he was crossing from one country to another country. Kerran hän oli just tämmöinen maasta toiseen siirtyminen. And they said, they looked and they said, where are your papers? You don't have the correct papers to pass. He kysyivät, että missä sun paperit, sulla ei oikeita papereita, että voisit mennä rajan yli. So they refused him. They said, you cannot go across the border. Sanoit, että sinä et voi nyt tulla tähän maahan, että voit mennä rajan yli. So Bahani stayed in the same area where the office was and went into prayer. Hän siis pysyi siinä samassa tilassa, missä tämä toimisto oli, ja sitten alkoi rukoilla, meni tämän rukouksen tilaan. And in Bahani's tradition, you sing your prayers. Yeah. So he just began singing and singing and singing at the immigration office. Ja hänen perinteessään niin nämä rukoukset hän laulaa, joten hän alkoi laulaa täällä maahanmuuttovirastossa. And he kept singing so much that eventually they said, oh, go on, sing. Get out of here. Laulaa niin paljon, että ne lopulta sanoivat, että annahan mennä, älä häivy täällä. But that was a good story about the power of prayer. Yes, it works. Even at the immigration office. Yes, every person has a unique set of skills and abilities. Jokaisella henkilöllä on uniikki taitojen ja lahjakkuuksien mitä omistaa. And so that's why we just have to keep trusting that when we are given something to do for the spirit, we are given the means to accomplish it as well. Eli meidän pitää vaan luottaa, että kun me saamme jonkun tehtävän hengeltä, mitä pitää tehdä, niin meille annetaan myös keinot, millä saadaan suoritettua. Yeah. And so oftentimes it involves people coming and showing up with a very highly specialized skill just for a brief period of time. Eli usein niin käykin, että meille tulee ilmaantua ihmisiä, joilla on hyvin erikoisosaamista jollakin tietyllä osa-alueella ja he ovat siellä meidän kanssamme vaan hetken aikaa. One example is we have a house in our monastery in Utah. Hyvä esimerkki, että meillä on meidän luostarissamme Utahissa yksi talo.
And it's a two-story house. Se on kaksikerroksinen. And right down the middle of the floor, of the second floor, is a big beam, a big log. Niin, eli siinä on yksi iso hirsi, joka menee tässä kerroksien välissä siellä rakenteissa. So the whole top half of the house rests on this one big log. Eli tämä hirsi kantaa koko toisen kerroksen painon. And a couple years ago we noticed that the log was getting old and starting to crack and break. Ja yksi kerta muutama vuosi sitten huomasimme, että tuo hirsi oli vanha, niin se oli alkanut halkeilla ja vähän rikkoutua. So a number of people noticed the log, but nobody knew what to do. Eli useampi henkilö huomasi tämän hirren, mutta kukaan ei tiennyt oikein, mitä sille pitäisi tehdä. How do you replace a log in the center of the house? No kuinka tämmöinen hirsi, joka kantaa koko toisen kerroksen painon, niin kuinka se vaihdetaan? But we had a visitor that was over from Ireland. Meillä tuli Irlannista yksi vierailija. And he was like a lumberjack carpenter. Hän oli timburi ja puuseppä. And he came over and he looked at the log. Hän tuli ja hän vilkasi sitä kerran. And he says, this log needs to be replaced. Ja hän sanoi, että tämä pitää vaihtaa tämä hirsi. And we all said, yes, we all agree. Ja kyllä sanoi, että joo, kyllä me ollaan samaa mieltä kaikki. That's not the problem. Se ei olekaan se ongelma tässä. He said, I can replace your log. Sanoi, että kyllä mä osaan vaihtaa tämä hirsi. He said, I've done things like this many times. Olen tehnyt näitä asioita monta kertaa. And we said, okay, what do you need? Okay, mitä kysytte, mitä tarvitset? He said, I have to rent the proper equipment and I need a team of about 4 men. Ja sanoin, että tarvitsen oikeat työkalut ja tarvitsen tiimin suunnilleen 4 miestä. And so he went and he rented hydraulic jacks and on the corners of they lifted the entire top half of the house up with hydraulic jacks. Niin, tarvittiin tällaiset pumput, joilla nostettiin tätä koko toinen kerros ilmaan. And he went to a lumber yard and found this big log. Ja sitten me etsittiin tätä uusi tämmöinen valtava hirsi. And he replaced the log and put the house back together. Ja hän laittoi sen vaihtoi hirren ja sitten laittiin talo takaisin paikalle. And this is what we mean by prayer and guidance. There was none of us had a clue. Ja tämä on semmoinen, mitä tarkoitan myös tämmöisellä rukouksella ja ohjauksella, että koska kellään meistä ei ole harmaa, mitä se tehdään. Francis, you might be able to share of a man who came who was a programmer with the platform that we use. Ja that was amazing. Francis voi kertoa siitä ohjelmoista, kertoo siitä alustasta, mitä me käytetään. Yeah, that was a time when we have a lot of I heard the calling to community to have more online community. Tämä on sitä aikaa, kun tunsin sen kutsun, että meidän pitäisi olla enemmän tämmöinen online yhteisö. To allow people to get in touch with us after retreats, after we move on. Joka mahdollistaisi ihmisten olon yhteydessä meihin myös näiden retriittien jälkeen. So I was guided to find this platform that you can have a lot of people contact you online. Ja tarvittiin löytää tämmöinen alusta, missä sitten ihmiset voisivat olla yhteydessä verkossa. Obama. Yeah, it's actually used as a political community building program. Eli sitä käytetään myös tämmöisen poliittisen yhteisön rakentamisohjelmana. So Obama, the president, they build community and supporters through that program. Ja tätä siis Obama ja heidän tukijansa ovat käyttäneet tätä samaa ohjelmaa. So it's a very complicated, sophisticated software program. Eli se on hyvin monimutkainen ja moniulotteinen tämmöinen ohjelma. So I was totally willing. I didn't know how to design a program or... Minä en todellakaan tiennyt, miten tämmöinen ohjelma suunnitellaan. But there was nobody in the community who could do that. Ja eikä meillä ollut yhteisössä ketään, joka osaisi sen tehdä. So I said, okay, if it is me, I'm willing. Ja silloin ajattelin, että no okay, jos on sit minun oma, niin minä olen käytettävissä. So I started to build a website. Ja aloin rakentaa tätä nettisaittia. And I come up with the structure on how it should look like. Ja sain semmoisen rakenneajatuksen, miltä sen pitäisi näyttää. And I noticed it's very difficult for me to do the simplest task, like changing the color or the font.
Ja huomasin, että oli hyvin vaikea tehdä yksinkertainen asia, kuten vaikka värin tai fontin vaihtaminen. So I thought, you know, if it is me, it's gonna take forever. Ja ajattelin, että jos se on minä, niin siinä menee ikuisesti. And at that point, a friend applied to come for a month. Ja silloin yksi ystävä haki, että hän olisi kuukauden täällä. And I've met him a few years before. Ja tapasin hänet muutama vuosi aikaisemmin. And I just felt so joyful when I heard he wanted to come. Ja olin niin iloissani, kun hän sanoi, että hän on tulossa. I didn't know anything about his skills. En tiennyt mitään hänen taidosta. So when he came here and he told me that he owns a computer software company. Ja kun hän tuli, hän sanoi, että no, hän omistaa tämmöisen tietokonesofta-yrityksen. He designs all kinds of software programs. Ja hän suunnittelee työkseen kaikenlaisia ohjelmia. So within a month he get everything finished. Ja kuukaudessa hän sai koko hoidon valmiiksi. It was unbelievable. Ja se oli ihan uskomatonta. Yeah, that was how you just feel very clear that spirit is sending the people. Ja silloin tuli selkeä tunne, että henki lähettää aina oikeat ihmiset. And but also like the project becomes a reason or a background for us to join. Ja myös tämä projekti, siitä tuli semmoinen tausta, joka avulla sitten voisimme löytää myös tämmöisen yhteyden keskenämme myös. We get to use this project to meet every day. Ja käytimme sitä tämmöisenä taustana, joka kohtasimme päivittäin hänen kanssaan. And to communicate very clearly. Ja kommunikoida hyvin selkeästi. And to explore the deeper emotions that arises. Ja myöskin tutkia niitä syvempiä tuntemuksia, jotka nousevat pintaan. So it's very purposeful. Joten se oli hyvin merkityksellistä. Yeah. And I was just thinking of the spirit use of relationships too. Ja ajattelin myös, miten henki käyttää ihmissuhteita. Because you never really know how the relationship would look like. Koska et koskaan oikeastaan tiedä, miltä se ihmissuhde näyttäisi. Jenny and I were just talking before this session. Ja Jenny ja minä puhuimme juuri ennen tämän session alkoa. That the spirit brought us together in the last couple of months. Että henki on tuonut meidät kaksi yhteen muutaman kuukauden aikana. And it is not like a worldly intimate relationship. Se ei ole maallinen intiimisuhde. But it's very very intimate in mind. Mutta mielen tasolla hyvin intiimi. We were guided to spend 2 weeks in this house in England. Ja meidät opastettiin viettämään kaksi viikkoa tässä talossa Englannissa. And because I have a lot of communication function with other community houses in the world. Minulla on tämmöinen kommunikointitehtävä useiden eri talojen kanssa ympäri maailmaa. And Jenny has a lot of communication function with people in Europe. Ja Jennillä on paljon tätä kommunikaatiotehtävää ihmisten kanssa Euroopassa. So when we first come together, we're just used to do our own function on the computer in separate rooms. Ja kun tulimme saman tilaan, niin ensiksi tietenkin niin molemmat istuivat omassa huoneessa ja käytti aikaisemmin tietokoneruudessa oman tehtävänsä hoitoon. And then after one day of us moving in that house. Ja yhden vuorokauden jälkeen, kun olin muuttanut tähän taloon. Something just happened and Jenny said we need to move into the same room. Ja jotain tapahtui ja Jenny sanoi, että meidän täytyy olla samassa huoneessa. Was it a dead animal or something? Yeah, then animal keep showing us in our outside of our rooms. Kuolleita eläimiä oli meidän huoneiden ulkopuolella ja. So not only we move into the same room, we have to sleep in the same bed. Emme ainoastaan muuttanut samaan huoneeseen, vaan nukumme samassa sängyssä. And people stop calling me from other community centers. Ja ihmiset alkoivat soittelemaan minulle toisista näistä keskuksista. And people also stop calling Jenny. Ja Jennillekin myös soiteltiin muista tavoista. Lopettivat soittelun heille. Niin, siis anteeksi, joo. The spirit is basically saying you guys need to be together 24/7 and doing everything together. Eli henki sanoi, että teidän täytyy tehdä kaikki yhdessä 24/7. And if you don't feel this deep intimate connection, nothing works. Eli jos te ette saa tätä syvää intiimiä yhteyttä, niin mikään ei toimi. So we slept in the same bed. Nukuimme samassa sängyssä. We wake up every morning at the same time. Heräämme samaan aikaan. We cook meals together. Teemme ruokaa yhdessä. We clean the house together. Siivoamme yhdessä.
we talk non-stop, sometimes for hours. Puhumme ihan tauotta, joskus tuntejakin. It was very, very guided because it wasn't what we thought we were going to do. Se oli hyvin ohjattua, koska se ei ollut sitä, mitä me luulimme, että tulemme tekemään. Sure, yeah. Yeah, and a month before that. Kuukausi ennen sitä. My husband had guidance to go to one of our other community houses. Minun aviomieheni johti menemään toiseen taloon. So everything was like space was given for what was next. Eli se tila annettiin. And it's been very deep. The connection between Francis and I have been very deep, and we both have seen the purpose for it. Eli se meidän yhteytemme on ollut hyvin syvä, ja me olemme molemmat nähneet sen tarkoituksenmukaisuuden. It's amazing that the mindset that I have and the mindset that she has needed to come together to share. Ja se on aivan uskomatonta, että se mielentila, mikä minulla oli ja mikä hänellä oli, niin tarvitsisi tulla yhteen ja jakaa. Yeah, so I'm very grateful. And yeah, my relationship with my husband too, we shared before that we have no ownership. Ja minun suhteeni minun miehenikin kanssa, mikä jaettiin myöhemmin, niin meillä ei ole mitään omistajuutta. But for me, and I think for many, within an intimate partner relationship is the most difficult issue to not feel like in some way you know it's your husband or your wife, you know. Mutta minulle ja varmasti monelle muullekin niin tämmöinen intiimi ihmissuhde, että on hyvin vaikea kokea se, että tämä ei ole oikeasti minun vaimoni tai minun aviomieheni. So I think almost or less than a year ago, it was maybe 7, 8, 9 months ago. Ehkä se 7-8 kuukautta sitten. I started to feel that we need to be apart for a while. Aloin kokea, että meidän tarvitsee olla hetki erossa. And it felt guided. Ja se tuntui ohjatulta. But another part of my mind said, no, no way. Ja toinen osa mielestäni sanoi, että ei missään tapauksessa. And I wasn't willing or ready to accept that guidance. Enkä ollut valmis ottamaan vastaan sitä ohjausta. But then in April or March this year. Mutta sitten maalista ja huhtikuussa tänä vuonna. The spirit told me take a walk. Henki kertoi minulle, että mene kävelylle. And I'm going to give you an answer. Ja annan sinulle vastauksen. And I went for my walk and couldn't hear an answer. Ja lähdin kävelyllä, mutta en kuullut mitään vastausta. Or a message, but tai viestiä. As soon as I got back home. Mutta heti kun tulin takaisin kotiin. I had a very strong sense I should go and talk to my husband. Tuli hyvin voimallinen tunne, että minun pitäisi mennä ja puhua aviomieheni kanssa. And I should say it's time for you to go. Ja pitäisi sanoa, että sinun on aika mennä. And he just looked at me and said, yes, I know. Ja hän vaan tässä minä sanoin, että näin se on. He heard the same. Hän kuuli sanoa. And so I just said, where do you want to go? Ja sitten kysyin, vaikka minne haluat mennä. And he said, I want to go to the community in Mexico. Ja hän sanoi, että haluan mennä yhteisöön Meksikossa. So it was very clear. Se oli hyvin selvää. Yeah. So it's a lot of undoing to live in the community. On paljon pois tekemistä tai pois oppimista, kun elää tämmöisessä yhteisössä. And for me, living in community is not just being all together in one place. Ja minulla se, it's not all together living in one place. Exactly. Not always. Eli se ei aina tarkoita sitä, että elää vain yhdessä paikassa. Because for the past year, me and Greg have been traveling and living on our own. Koska viimeisen vuoden aikana, niin me olemme matkustelleet ja eläneet omillamme. But the path is, community is used right now. Mutta se polku on, että näitä yhteisöjä käytetään juuri nyt. So however it looks, so being apart or together, it's still with this community idea. Mutta oli sitten erossa tai yhdessä, niin silti on tämä yhteisöajatus tausta. So the undoing is gentle. Pois tekeminen, niin se on hyvin lempeä. With this past year of being kind of prepared for this to be apart for a while. Ja kun tämä viime vuosi on valmistanut minua siihen, että ollaan hetken aikaa erillään. It's actually the third time we were apart. Ja itse asiassa kolmas kerran, kun olemme erossa. It's gentle, but it is also intense.
se on lempeä, mutta myös hyvin intensiivistä. And quick. Ja nopeaa. But it's gentle because everything is guided by the spirit and we feel it like that. Se on lempeää sen takia, koska kaikki on hengen ohjaamaa ja me koemme sen niin. Yeah, we could mention too that Greg has very specific skills in terms of art and building. Ja täytyy sanoa, että Gregillä on myös hyvin oman taitoaan yhdessä taide- ja rakentamispuolella. And he's been used in building a foam dome structure in Utah. Ja heitä on käytetty rakentamaan tämmöistä vaahtoa, tämmöistä kupolirakennetta. It takes a lot of skill to build the dome and to blow the foam. And vaatii paljon taitoa, että saa rakennettua sen kupolin ja sitten tämän puhallettua tämän vaahdon sinne. Yeah. Almost it requires like a construction artist. Mutta vaatii vähän molempia, eli rakennustaiteilijan oikeastaan. And he had built like a straw bale home in Texas. He was a home builder. Eli hän oli kodin rakentaja Texasissa. And a great painter. Maalari. And so Jesus just used him specifically to make this very complicated insulated dome. Eli hän käytti nyt tämän Gregin hyväkseen rakentakseen tämmöisen hyvin monimutkaisen eristetyn kupolirakenteen. Yeah. And I find that where all of this is leading, huomaan, että minne tämä kaikki johtaa, is that your trust level goes so high in the spirit. Eli luottamuksesi nousee niin korkealle hengessä. And you really feel that Jesus is orchestrating everything. Ja tunnet todella, että Jeesus ohjaa kaiken. Not just everything of your life in this world. Ei vaan kaikkea, mitä tässä elämä kuuluu tässä elämässä tässä maailmassa. Or as we learned from the Truman Show, the dream world. Tai kuten Trumanista opittiin Truman Showsta, että unimaailmassa. But Jesus is behind everything that happens in this entire world. Mutta Jeesus on kaiken takana, mitä tässä maailmassa tapahtuu. And Jesus is behind everything that happens in other worlds and other galaxies. Ja myös kaiken takana, mitä tapahtuu muissa maailmoissa ja muissa galakseissa. In fact, nothing can even seem to happen without Jesus having it as part of his plan. Ja mitään ei voi edes näyttää tapahtuvan ilman, että se olisi kuuluisi Jeesuksen suunnitelma. Now your mind may say, well, there's some pretty strange, terrible things that happen. Mutta mieli voi tässä vähän sanoa, että no, maailmassa näyttää aika outoja ja aika kauheitakin asioita tapahtuvan. How is Jesus behind these things? Miten Jeesus voi olla kaiken tämän takana myös? But the Bible says all things work together for good. Mutta Raamattu sanoo, että kaikki asiat toimivat yhdessä hyvän puolesta. For those who love the Lord. Niille, jotka rakastavat Jumalaa. And in A Course in Miracles, Jesus says all things work together for good. Ja Jeesus sanoo, että kaikki asiat tekevät yhteistyötä, siis viimeinen oppikurssissa. And there are no exceptions except in the ego's judgment. Ja siitä ei ole poikkeuksia paitsi egon tuomiossa. The other day I was thinking about the nuclear bomb. Tässä yksi päivä ajattelin ydinasetta. That was used in World War II. Jota käytettiin toisessa maailmansodassa. And a bomb was exploded over Hiroshima and Nagasaki. No, Hiroshiman ja Nagasakin päällä räjäytettiin nämä pommit. Now, how was Jesus behind this bomb? No, mitäs Jeesus voi olla näiden räjähdysten takana? So I was reading about Albert Einstein. Ja luin Albert Einsteinia. Who came over from Europe and brought his amazing mind to the United States. Joka tuli Euroopasta ja toi ihmeellisen mielensä Yhdysvaltoihin. I was thinking back to World War II and the Germans and Adolf Hitler. Ja ajattelin toista maailmansotaa ja saksalaisia ja Adolf Hitleria ja niin poispäin. What happened over here in Europe? Mitä Euroopassa silloin tapahtui? In Japan. Ja Japanissa. Pearl Harbor. Pearl Harbor. But I was interested to find out that Albert Einstein was not directly involved in developing the bomb. Mutta oli mielenkiintoista huomata, että Albert Einstein, että hän ei ollut suoraan tekemisissä tämän pommin kehittämisen kanssa. But his formula. Mutta hänen kehittämänsä kaava. E equals mc squared. Eli E on se kvadratti toiseen.
was used in the technology. Sitä hyödynnettiin tässä tekniikassa. For the development of this bomb. Tämän pommin rakentamisessa. And the documentary said Einstein was concerned. Ja dokumentti kertoi, että Albert Einstein oli huolissaan. That his mind would be used for destruction of any kind. Että hänen mieltään käytettäisiin jonkinlaista tuhon aikaansaamiseksi. For many years Einstein was a pacifist, believed in peace. Ja Einstein oli monta vuotta, hän oli pasifisti, eli uskoi rauhaan. And he was a great admirer and follower of Mahatma Gandhi. Ja hän oli Mahatma Gandhin suuri ihailija ja seuraaja. Who was, we could say, like a pure pacifist. Peace and non-violence all the way. Joka oli puhdas pasifisti, rakkautta ja rauhaa läpi linjaa. But Einstein pulled away a little bit from Gandhi when he thought about Hitler. Mutta hän vetäytyi hieman siitä syrjään silloin, kun hän ajatteli Hitlerin. He thought maybe Hitler will have to be stopped by force. Että hän mietti, että ehkä hänet pitää pysäyttää voiman kanssa. Gandhi didn't believe that. Gandhi ei uskonut siihen ollenkaan. He said, oh no. Hän sanoi ei. But it's interesting that Einstein's formula was used by a group of scientists called the Manhattan Project. Ja se on mielenkiintoista, että tätä Einsteinin formulaa käytti tämmöinen tiedemiesten ryhmä, joka oli tämä Manhattan projekti. And this group of scientists did not ever intend for their bomb to be exploded over the top of two cities. Ja he eivät koskaan ajatelleet, että heidän pomminsa räjäytettäisiin kahden kaupungin yläpuolella. Just exploded out over the ocean. Eli to scare the Japanese. Eli vähän meressä se voi räjäyttää, että pelotellaan vähän näitä japanilaisia. But we know how politics go, politicians ja and so tiedän, forth. Miten politiikka menee niin edespäin. And then I was told that Hitler and the Nazis were developing atomic weapons. Ja silloin kuulimme myös, että Hitler ja nämä natsit, niin hekin kehittivät omia ydinaseita. With the intention of taking over the whole world. Ja ajatuksella, että saisivat koko maailman. Well, just remember that Jesus is in charge of everything that happens in this world. Kaikissa, mitä maailmassa tapahtuu. And everything that happens has this good behind it that's leading the human race back to God. Ja kaikessa mitä tapahtuu on tämmöinen hyvä ajatus takana, että se johtaa ihmiskunnan Jumalan luo takaisin. And Einstein was a very interesting science because he believed in God. Einstein oli siinä mielessä mielenkiintoinen tiedemies, koska hän uskoi Jumalaan. He felt a very strong connection with God. Hänellä oli hyvin vahva yhteys Jumalaan. So again, that just reminded me that nothing that seems to occurs by accident. Eli muistuttaa vaan, että mitään, mitä näyttää tapahtuvan, niin se ei ole vahinkoa. That the presence of love is helping guide, raise up the awareness towards the love and oneness. Ja siis Jumalan läsnäolo auttaa nostamaan tätä tietoisuutta kohti yksettä. Now, you don't have to even think about it in terms of just world wars. Siitä ei tarvitse edes ajatella näiden maailmansotien kautta. Think about it in terms of the relationships in your life. Ajattele sitä enemmän vaikka ihmissuhteiden kautta, mitä on elämässä. No one comes into your life by accident. Kukaan ei tule elämääsi sattumalta. As Ira said today, you are all part of my movie. Niin, sanoin aikaisemmin tänään, olette kaikki osa minun elokuvaani. And that is true, and Jesus is behind the movie. Ja se on totta, ja Jeesus on sen takana. Smiling. Hymyilee. Always smiling. Aina hymyillen. At everyone who comes on the stage and everyone who leaves the stage. Niin kaikki, jotka tulevat näyttämölle ja kaikki, jotka lähtevät näyttämöltä. Not a tiny thing is out of position. Yksikään asia ei ole pois paikaltaan. And you can just rest your mind in this. Ja siinä voit olla levollisin mielin. What could you not accept? Mitä et voisi hyväksyä? If you but knew, jos vaan tietäisit, that everything that's planned in this lifetime, kaikki mitä tässä elämässä on suunniteltu tapahtuman, all events, outcomes and circumstances, kaikki tapahtumat, lopputulokset ja olosuhteet, is planned by one who knows your good, on semmoisen suunnittelma, joka tietää mikä on silloin hyväksi. If you can just remember this one thing, jos vaan muistat sen yhden asian, you will have a stress-free life. Sinulla on stressitön elämä. You will never be concerned about anything ever again. Et ole koskaan huolissasi mistään ikinä enää.
you'll wear a smile on your face. Hymyät. Your forehead will be serene and quiet. Ja otsasi on sileä ja rauhassa. No matter what the news is. Ei väliä mikä on uutinen. Who died? Kuka kuoli? Who was born? Kuka syntyi? Who got engaged? Who got engaged? Kuka meni kimppaan? Who got married? Kuka meni naimisiin? Who got divorced? Kuka erosi? Jesus is behind it all. Jeesus on kaiken takana. Jesus is like our elder brother. Hän on niin kuin isoveli. Who knows what's good. Joka tietää mikä on hyvä. And it's very relaxing. Ja se on hyvin rentouttavaa. You can just take a nice deep breath and go, oh, thank you, Jesus. Yeah, and I was just at a conference, a Course in Miracles conference in Colorado. Olin juuri ihmeiden oppikurssikonferenssissa Coloradossa. And my friend Gary Renard was speaking. Ja ystäväni Gary Renard puhui. And he kept making this point. Ja hän sanoi tätä pointtia. That Jesus was not a leader. Että Jeesus ei ollut mikään johtaja. He is a follower. Hän oli seuraaja. He learned how to wake up by just listening and following to the Holy Spirit. Hän oppi heräämään ainoastaan kuuntelemalla ja seuraamalla Pyhää Henkeä. So Gary made his point on one night. Ja hän kertoi tämän asiansa yhtenä iltana. And the next day the Holy Spirit had me speak. Ja seuraavana päivänä oli minun vuoroni puhua Pyhän Kirjastossa niin. And I said, no, Jesus is the leader. Sanoin sitten, että Jeesus on se johtaja. Of the plan of atonement. Ja tämän pelastussuunnitelman. He had to follow the Holy Spirit to learn his lesson of atonement. Hänen täytyi seurata Pyhää Henkeä oppiakseen tämän sovituksen oppiläksen. But when he accepted the atonement. Kun hän hyväksyi tämän sovituksen. And was one with God. Ja on yksi Jumalan kanssa. He was the first one to complete his part perfectly. Ja hän oli ensimmäinen, joka sai osansa loppuun asti täydellisesti suoritettua. And therefore this places him in charge of the plan of atonement. Ja näin ollen se saattaa hänet johtamaan tätä pelastussuunnitelmaa. And it tells us this in the course. Jesus is in charge of the plan of atonement. Ja hän kertoo sen meille kurssissa, että Jeesus johtaa tätä pelastussuunnitelmaa. So I feel comfortable with that. Ja minulla on ihan hyvä olo tämän asian suhteen. Because Jesus doesn't miss a thing. Koska Jeesus ei missaa mitään. It's always there. Hän on aina siellä. Yeah, I thought it was so beautiful you talked about the Second World War. She had to think. Well, the thing is that Nicolene, when she came after our divorce. Ja asia, kun Nicolene, kun hän tuli meidän eromme jälkeen. She had gone to a past life reading. Hän oli käynyt menneiden elämien tulkinnassa. And she would understand why she would be terrified at going into the kitchen. Ja hän ymmärsi, miksi häntä kauhistutti keittiönmeno. Because when she was in the kitchen, she had these scenes popping up in her mind. Ja kun hän oli keittiössä, niin nousi näitä mielikuvia mieleen. That were rape scenes. Ja olivat raiskauskuvia. And being beaten up. Ja hakkauksen kuvia. So she couldn't understand what was going on, and it helped her with the reading. Hän ei oikein ymmärtänyt, mitä tapahtui, ja auton häntä tämän tulkitsemaan kanssa. That she had lived with an officer in the concentration camp. Ja hän oli siis elänyt tämmöisen upseerin kanssa keskitysleirillä. And she had cooked his food. Hän oli kokannut hänen ruokansa. And it was never enough. Ja se ei koskaan riittänyt. It didn't matter what she did, it was never enough. Ihan sama mitä teet, mutta se ei koskaan riitä. But she could feel in her heart, even though it was rape going on and this constant comment. Ja vaikka hän tunsi sydämessään, vaikka oli tätä raiskauksia ja jatkuvaa kommentointia tapahtui. That she had a love in her heart for him. Että hän koki rakkautta silti sydämessään tätä miestä kohtaan. So when we went to the kitchen. Kun menimme keittiöön. She was first very terrified. Hän oli ensin hyvin kaupuissaan. Very afraid. Hyvin pelossa. She grabbed the cutting board. Hän otti leikkuulaudasta kiinni. Now we're gonna cook food. Nyt laitamme ruokaa. And I said, okay, relax, sister. Sanoin, että ota rennosti, sisko. We're gonna do this together. Teemme nämä yhdessä. With the Holy Spirit's help. Ja Pyhän Hengen avulla. And I said, I will let you know
everything. Anna sinun kerron sinun kaiken. Step by step, I'll hold your hand. Vaihe vaiheelta pidän sinua kädestä kiinni. You don't have to think. Sinun ei tarvitse ajatella. You don't have to figure out. Sinun ei tarvitse selvittää mitään. You can just hold my hand. Voit vaan pitää kädestäni kiinni. And I would tell her every step of the way. Ja johdan sinut jokaisen askeleen läpi. And she would stir the food on the stove. Ja hän sekoitti ruokaa siinä vierellä. And she would go into this vast love. Ja hän päätti tähän valtavaan rakkauteen. A stirring the food. Joka on ruoan, niin kuin hämmen, puurahämmentämistä, tämmöistä ruoanhämmentämistä. And then she would do the dishes. Ja sitten hän tiskasi. And I asked her, do you know how to do the dishes? Ja kysyin, tiedätkö mitä tiskataan? And she said, of course I know how to do the dishes. Hän, totta kai. And she's had this self-concept that she thought she needed to know everything. Ja hänellä oli se semmoinen tunne itsestään, että hän täytyy tietää kaikki. So obviously the spirit spoke through me, do you know how to do the dishes? Joten tietenkin henki puhui kautta, että tiedätkö miten tiskataan. And she understood that maybe she doesn't know how to do the dishes. Ja silloin hän ymmärti, että ehkäpä hän ei siinä lakoksi tiedäkään, mitä se tehdään. So I said, would you want to be with the dishes? Haluaisitko olla tiskien kanssa? And then she got it and she was with the dishes. Ja silloin hän ymmärsi, että hän oli todella niiden tiskien kanssa. And it was so much love. Oli niin paljon rakkautta. That she actually woke up in the middle of the night with this love. Ja hän jopa heräsi keskellä yötä kokeen tämän rakkauden. Just flowing over. Ja vaan virtasi läpi. From the dishes. Tiskeiksi. Because it was this joining in the love. Koska se oli se yhtyminen rakkaudessa. And she was facing a lot of thoughts in her mind. Hän kohtasi mielessään useita ajatuksia. And one time it was about her apartment. Ja yhden kerran ne koskivat hänen asuntoa. Because she felt the guidance to let go of her apartment. Koska hän tunsi johdatetuksi päästä irti siitä asunnosta. But she had lots of fears coming up. Mutta paljon pelkoa nousi pintaan. Because it had been like safe for her to be in her apartment. Koska se oli hänellä semmoinen paikka, missä hän koki olla turvalliseksi. And this love was very scary. Ja kaikki tämä rakkaus tuntui hyvin pelottavalta. At the same time as very wonderful. Ja samalla hyvin ihanalta. So Jesus, he came to her on her walks. Ja Jeesus tuli hänen mukaansa siis kävelyille. And one time she was up in her room. Ja kerran hän oli huoneessaan. And she felt it was as if it was the hand of God coming. Ikään kuin koki, että kun Jumalan käsi häntä olisi koskettanut. Stretching out to her. Joka ojentautui häntä kohti. And she felt a little bit afraid. Ja hän koki hieman pelkoa. So she joined with me in mind. I was sitting downstairs in the living room. Joten yhdistyimme mielessä, istuin alhaalla olohuoneessa. And she embraced this love. Ja hän oli iloissaan tästä siunasta, että hän otti vastaan tämän rakkauden. And she started feeling this heart glow. Ja tunsi tämän sydämen hehkuvan. Where she felt it didn't matter if she would keep the apartment or let it go. Jolloin hän koki sen tunteen, että ei se ole oikeastaan merkitystä, että pitääkö hän tämän asunnon vai antaako hän sen mennä. And she said, oh, this is what it's all about! Ja hän sanoi, että oh, tämä on se, oh, this is heart glow! Ja nyt sydän oikein hehkuu. And I don't have any attachments! Eikä minulla ole mitään. I'm so free! Olen niin vapaa. So she really got what the open heart means. Ja hän todella oivalsi, mitä avoin sydän tarkoittaa. Which is the state of mind, joka on mielentila, that don't decide upon form, joka ei ole muodosta riippuvainen, but it's allowing it to be given, antaa sen asioiden tapahtua, in the way that it is given, tavalla miten ne tapahtuu, and when it's given, ja milloin ne tapahtuvat, and in always perfection with being safe with Jesus, ja aina että on täydellisen turvassa Jeesuksen kanssa. Questions, yes. Kysymyksiä. How does Jesus arrange your finances? Miten Jeesus järjestää talouden? Well, it's been a ride over the last 25 years. On ollut melkoinen matka kyllä viimeisen 20 vuoden aikana. Yeah. The form has seemed to shift a lot over these decades. Eli muoto on vaihdellut hyvin paljon näiden vuosikymmenten aikana. For me, it's
it's been a question of where is my heart? Minulla se on ollut kysymys siitä, että missä sydämeni on. That's where it all starts. Siitä se kaikki lähtee liikkeelle. So when I first had the course, kun minulla ensiksi oli kurssi, I was living a very, very simple life. Elin hyvin yksinkertaista elämää. Hardly without any money at all. Minulla ei ollut juurikaan rahaa. And then after about 5 years, I was guided to start traveling around. Ja noin 5 vuoden jälkeen minut opastettiin, että aloin matkustelemaan. The United States and Canada. Yhdysvalloissa ja Kanadassa. But again, without much money at all. Edelleenkin hyvin vähällä rahalla. So in that sense, there wasn't a lot of finances involved at the beginning. Eli näin ollen, niin alussa ei ollut rahalla paljon niin kuin asioiden kanssa tekemistä alussa. Because for 5 years I didn't know where I would be staying or who I'd be staying with. No, koska 5 vuoden ajan en tiennyt, missä olisin ja kenen kanssa olisin. I didn't really know where the food would come from. En oikein tiennyt, mistä ruokakaan tulee pöytään. Or gasoline money to travel in the car. Tai mistä saisi sen bensan, että auto pääsisi liikkeelle. I was kind of traveling on a wing and a prayer. Eli siivellä ja rukouksella mentiin. And so he eased me in without many finances at all. Joten hän päätti minut tähän sisään ilman, että mulla oli paljonkaan rahaa käytettävissä. Probably like even like primitive earthlings, humans who didn't have a currency. Eli myös ne ihmiset, joilla ei ole rahaa. They may stay in a cave. Ehkä niin alkuksi siis apukantaiset ihmiset, joilla ei ole rahaa. Eat a plant. Se kasveja ja niin poispäin. Do what they did, whatever. Ne tekivät, mitä ikinä tekivät. Mine involved, you know, meeting people, so people would give me things. Eli mieli silti toi ihmisiä luokse, että ihmiset antoivat asioita. So that was my first introduction to Jesus handling the finances. Eli tämä oli minun ensimmäinen kokemukseni siitä, kun Jeesus hoiti talouden puolesta. He had told me, let go of your career ideas. Hän sanoi, että päästä irti urasuunnitelmistasi. I will help you pay off your debts. Minä autan sinua maksamaan velkasi. Tell you where to go, what to do. Kerron minne mennä, mitä tehdä. Basically he said that he was in charge and I should follow. Hän sanoi, että minä olen nyt puikoissa ja seuraa sinä. At the beginning I seemed to protest a little bit. No alkuun näytti siltä, että protestoin hieman tätä ajatusta vastaan. I don't know if it's that so practical. I mean, money doesn't grow on trees. Ajattelin, että eipä se nyt niin kätevää tai käytännöllistä ole, koska se raha puussa kasvaa. And I don't know about you, but in this place I do need money. Mä en tiedä sinusta, mutta ainakin tässä paikassa kyllä minä rahaa tarvitsen. And he said, I know you believe that. Ja tiedän, että hän sanoi, tiedän, että uskon. But I told you to trust me. Mutta sanoin, että luota minuun. And so this has continued on for all of us all these years. Ja näin se on meillä mennyt kaikkien näiden vuosien ajan. Where we have shared properties, shared finances. Me ollaan jakaneet nämä kiinteistöt ja myöskin talouden yhdessä. With a very strong trust that everything that was needed for the day would be provided. Meillä on ollut kaikilla vahva luottamus, että kaikki mitä tätä päivää varten tarvitaan, niin se järjestetään. When Helen Schuckman was listening to Jesus's voice, kun Helen Schuckman kuunteli Jeesuksen ääntä, she is a research psychologist with a husband. Hän oli tutkiva psykologi miehensä kanssa. She had her needs and wants for things in this world. Hänellä oli halunsa ja tarpeensa näissä maallisissakin asioissa. The basic things. Perusasiat. And also things like green pantyhose. She liked green pantyhose. Esimerkiksi vihreät housut. Hän piti vihreistä housuista. And a certain kind of Borgana winter coat. Ja tietynlainen talvitakki. And so it helped me to realize that Jesus would guide her where to go to get her green pantyhose. Yeah, joten kyllä selvisi minulle, että Jeesus opetti hänelle, että mistä hän ne vihreät pöksynsä löytää. And her used Borgana coat. Ja hänen käytetyn takkinsa. Because she didn't want to pay full price. Hän ei halunnut maksaa täyttä hintaa, niin sitten Jeesus sanoi, että okei, no järjestää. That was a good example for me.
Se on minulla hyvä esimerkki. That Jesus is very practical. Jeesus on hyvin käytännönläheinen. And we consider guidance to be very practical. Ja meistä tämä ohjaus on hyvin käytännönläheistä. It's not just that we pray and we go, oh, this is sounds exciting. Ei vaan että rukoilemme, wow, tämä kuulostaa jännittävältä. Sometimes it is exciting. Joskus se on jännittävää. Sometimes it is shocking. Joskus se on järkyttävää. And startling. Ja hämmentävää. But we follow the one who's in charge. Mutta me seuraamme häntä, joka on ohjissa. In so many cases for me throughout the years. Niin monessa tapauksessa omalta kohdaltani vuosien saatossa. I will hear something from Jesus. Kuulen Jeesuksen sanoa jotain. And say, okay. Okay. But I have to wait to see the full impact of what he's talking about. Mutta pitää odottaa, että näen sen koko komeudessaan sen, mitä hän puhuu. One time he said to me, urban ministry. Kerran hän sanoi minulle tämmöinen urbaani vappeus. And it was urban. Urbaani. That's like city. It's a, niin kaupunki. It's a city. A city ministry. Because, like with Leah and Harry, a lot of our places are out in the country, in the forest. Niin, meidän nämä monet näistä tuostareista, niin ne on maaseudulla, kuten jossain metsän keskellä, kuten täälläkin on paikka tälleen. Out in the desert. Tai jossain autiomaassa. You know, mostly not in a city. Ja suurimmaksi osaksi se ei ole kaupungissa. And I thought, urban sounds like big. Big city. Urbaani kuulostaa, että isolta kaupungilta, että sinne tämmöinen joku yhteisö pitäisi tehdä. And then I get this feeling that he wanted to have a center in Mexico. Sitten tuli semmoinen olo, että hän haluaa keskuksen Meksikoon. Francis was with me on that trip. Ja Francis oli kanssani sillä matkalla. The house, I was staying in a minister's house. Asuin tämmöisessä papin kodissa. And there was a big book of real estate. Oli, siellä oli paksu kirja kiinteistöistä. And our friend who was with us, Suzanne, said, don't let David see that real estate book. Hän sanoi ystävämme, että älä anna Davidin kautta nähdä sitä kiinteistökirjaa. Because she was thinking, oh please, not in Mexico. Koska hän ajattelin mielessä, oi pyydän, ei nyt sentään Meksikossa. What will happen to our ministry if we go off into Mexico? She was just, let's be content where we are. Mitä meidän yhteisöllä tapahtuu, jos menemme Meksikoon? Ollaan nyt ihan tyytyväisiä siellä, missä ollaan. But this house I was in was very close to the second largest city in all of Mexico. Ja mutta tämä talo, missä olin, niin se oli hyvin, hyvin lähellä Meksikon toiseksi suurinta kaupunkia. A giant urban center. Eli valtava urbaani keskus. With many, many Course in Miracles groups. Jos on paljon ihmeiden oppikurssia ja opintoihin. So it's obvious he wanted a center down there. Eli on siinä mielessä päivän selvää, että hän halusi sinne tämmöisen keskuksen. So I found the book and I opened it up and I said, look at this house. Yeah, satuin saman kirjan käsin ja avasin sen siitä näin ja sitten sanoin, että oh, katsokaapas tuolla tavalla. So we're leaving the next day. Yeah, lähdimme seuraavana päivänä. I said, I want to have a realtor take us to this house. Mutta haluan, että kiinteistön välittäjä käy näyttämässä tämän talon minulle. So we go to the house. Ja menimme taloon. Suzanne was so happy, she was jumping up and down. She was just so happy. Suzanne oli aivan innoissaan, hän hyppi ylös alas, hän oli niin onnellinen. And when we got on the plane, we were sitting next to a man. Ja kun istuimme alas lentokoneeseen, vieraamme istui mies. Who was sleeping the whole flight back to the United States. Joka nukkui koko matkan Yhdysvaltoihin. The only other person in the row with all of us. Ainut henkilö koko rivissä meidän lisäksi. And when we were landing, he woke up. Kun olimme laskeutumassa, hän heräsi. And heard us talking about Jesus and this house and ministry in Mexico. Ja hän kuuli meidän puhua Jeesuksesta ja tästä yhteisöstä Meksikossa. And he said, I'm a minister. Sanoit, minä olen pappi. And I have a ministry in Mexico. Ja minulla on tämmöinen seurakunta Meksikossa. And a ministry in the United States. Ja Yhdysvalloissa. And I can help you with anything you need. Ja voin auttaa teitä kaikkia näiden asioiden kanssa. To get this house for Jesus. Että saatte tämän talon Jeesukselle. So we all were like, okay, here we go. Ja te oltiin sitä Osloa, tässä on nyt mentiin. These kind of things happen all the time. Näitä asioita tapahtuu koko ajan. But in order to buy the house, people said, where are you going to get the money?
Mutta että saadaan tämä talo ostettua, niin ihmisten kysyy, että no mistä sitten saatte ne rahat kasaan? That's always one of the main questions. Where do you get the money? Se on aina yksi tämmöinen iso kysymys, että mistä te saatte ne rahat? Because to buy this house, we'd have to take almost all the money in the ministry. No koska saadaksemme tämä talo hankittua, meidän tietysti melkein kaikki rahat, mitä meillä on tässä. Pull it all together. Ja laittaa kaikki rahamme kasaan. To buy this house, with no furniture in the house or anything, just to buy the house. Eli pitäisi kaikki rahat käyttää, että saataisiin ylipäätänsä taloa siihen, ei mitään huonekaluja vielä sisältyisi. So a friend of mine said, well, you can't buy it then. Mutta se ystäväni sanoi, että silloin sinä et oikeastaan voi ostaa sitä. You can't spend all your money on this house. Että voit käyttää kaikkia rahoja siihen taloon. And have nothing left to manage your ministry. Ja että sitten teillä ei ole yhtään rahaa ylläpitää mitään näitä muuta mitään asioita. And I said, Jesus wants this house. It's Jesus's money. If he wants to put it all into a house in Mexico, what else are we going to do? You don't say no to Jesus. And so, it just unfolded in amazing ways. Eli näin se taas asiat aukesivat uskomattomalla tavalla. So, and Jason's here, the question was, how does the finances work in your community? Eli kysymys on, miten talous toimii näissä yhteisössä. So this was just an opening story. You might want to share something. Tämä oli vaan alkutarina. Sinä voit ehkä haluta jakaa jotakin tähän liittyen. That can be really practical. No, yeah. All that's coming to my mind is practicalities. Kaikki mitä mieleen tulee ovat käytännönläheisiä asioita. Like when I first came and we shared everything, I donated everything I had. Kun ensimmäisen kerran tuli ja lahjoitin kaikki mitä minulla oli. Not really realizing what was underneath. En tajumatta, että mitä siellä oli alla. Even doing that, but we all got a card. Everyone in the ministry got a card. Mutta silloin me kaikki kolme tässä yhteisössä saamme kortin. With one bank account. Jossa on yksi pankkitili. Full trust. Nobody was like, don't buy this or don't do that. Täysin luottamus. Kellään ei ole sitä, että älä osta sitä, älä osta tätä. And what was really, really cool is this one story that... Can I tell it? Saamme kertoa sen. I was actually overseeing the accounts. Minä olin itse asiassa se, joka vastasi näistä tileistä. There's so many like inputs and outputs that you can't possibly keep track of. Et siitä on niin paljon tulee ja niin paljon menee, niin siitä on oikeastaan kukaan pidä kirjaa millään. I was overseeing publications. Ja minä olin julkaisusta vastasi. Being from Sweden, having to have English literature, but I worked with a guy that came to our community. Tein töitä yhden kaverin kanssa, joka tuli meidän yhteisöön. And we needed to go to FedEx or what is it called printing store. Niin meidän piti mennä FedExissä käymään. And it was about lunchtime. Ja oli lounasaika. So we did another thing. The guidance was we go to the printing store and get the stuff that we needed. Ja. That was the only guidance. Yeah, ainut opastus, mikä oli, että me käy nyt tämmöiseen tulostin kauppaan ja hankikaan ne välineet, mitä tarvitaan. We both felt that, and then we added something to the guidance. Ja sitten me lisäsimme jotakin tähän ohjaukseen. And this is always a problem. We added something to the guidance. Tämä on aina ongelma, kun lisätään jotakin. A positive way. That sounds pretty good. Maybe. David talked about our own vocabulary before. David puhui meidän omasta sanastostamme. And I have started to put together a dictionary years ago. Ja aloin pitää tästä kirjaa, pitää sanakirjaa tästä. He said the word ghosting. Oli tämä ghosting, eli haamutus. Another word we use is add-ons. Eli add-ons, eli lisäykset. Add-ons confuses the mind. Ja ne lisäykset, ne sekoittavat mielen. Add to Jesus' guidance. Eli lisättiin vähän Jeesuksen ohjaukseen. That's the way to talk to that. Leah's going on. Okay.
wake up and I think I need to scan these accounts. Yeah, sitten katsoin yhtenä kerran. And there's like 100 here, 1,000 there. Ja oli, että minun pitää katsoa nämä tilit läpi. You know, for book orders or whatever. Ja ottaa tilaa kiinni tilauksiin. And there's this $7.95 purchase. Ja sitten on tämä 7.95 ostos. And I'm like, that doesn't feel right. Ja tämä ei oikein sovi tämä. I'm like, I don't, what is it? You know, you read across and you can't figure out what it is. Ja sitten kun tämä hyppäsi sinne, tämä 7.95 ja sitten katsoin. I think, oh, it's just $7.95. Ja saatte, että no, se on vaan 7.95 hyvä. David calls me 5 minutes later. David soittaa mulle 5 minuutin päälle. Do you know what that $7.95 is? David soittaa 5 minuutin päälle, kun syy sitten, että tietää, mikä tämä 7.95 on. And he never looks. Ja ne koskaan katsoo. So I was like, right, okay, this is important. And one more person. And Kirsten too, she's like, yeah, I don't, something doesn't feel right. So we're like, well, who's left in the ministry at the time? Just Jenny. I had walked around with guilt for a half a day. So we call her up. And she says, I bought this guy a piece of pizza. Oh, I bought a pizza. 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 I was even going to keep it really cheap, so we shared a pizza. We didn't even buy two pizzas. It was really like a flow of funds talk. Because the mind that's guilty wants to take care in form. To appease the guilt, maybe David can talk more. Niin, eli siis tää on tätä, että kun syyllisyys sitten luo sen tämän, että tuli täysin. Yep, Jason and I were recently on a trip in Mexico. Eli Jason ja minä olimme vastikään Meksikossa matkalla. And we stopped early on this long trip. Ja pysähdymme aikaisin tällä pitkällä matkalla. And our friend Sam spent a lot of time in the store. Ja ystävämme Sam pidi. Käytti paljon aikaa tämmöisessä näissä. Because when we pulled into the parking lot, there were two dogs. Ja kun menimme parkkipaikalle, siellä oli kaksi koiraa. And she saw starving, hungry dogs. Ja hän näki nälkäisiä, kärsiviä koiria. And so when she went inside, she bought two ham sandwiches. Kun hän meni sisään, hän osti kaksi kinkkuvoileipää. To feed the starving dogs. Antaakseen ruokaa nälkäisille koirille. In Mexico. Mexico. This was the start of our trip. Ja tämä oli matkan alku. And so when she came out, the dogs were gone. Koirat ulos, niin koirat olivat pois. And she had these two ham sandwiches. Ja hänellä oli kaksi isoa kinkkuvoileipää. Okay, get in the car. Okay, tule auto. So as we were driving, she said, I think these sandwiches are for you. Kun hän ajattiin, niin hän sanoi, että ehkä nämä voileivät on sittenkin teille. You don't even know what things are for sometimes. You just have to follow the direction, the prompt. Ettei usein tiedä, että miksi mikäkin tapahtuu. Sitä vaan pitää sitä käsikirjoitusta seurata. And it's all about looking at thoughts. So she was looking at her thoughts of starving dogs in Mexico. Ja kaikki on vaan, että seuraa ajatuksia, niin hän näki niitä kärsiviä, nälkäisiä koiria Meksikossa. Later on in that same trip, myöhemmin samalla matkalla, she was driving the car with Emily, with Jason's wife. Myöhemmin hän ajoi autoa Emilyn, Jasonin vaimon kanssa. And they went to this pretty little hippie town called Zeolita. Ja meni pieneen hippikylään nimeltä Zeolita. And she saw this dog. Ja hän näki tämän koiran. Yeah, and she, Jason had, we had a steak left over. He had given her the steak. Ja meillä to oli, take in the car. Meillä oli yksi ylimääräinen piivi, joka oli Jasonille antettu mukaan jostain paikasta. Että even though his wife did not want the steak in the car. Vaikka vaimo ei piiviä olisi halunnut ottaa, niin se oli kuitenkin otettu sinne. So, she took the steak out to feed this dog. She had another chance to feed this dog. Ja nyt hän antti toinen mahdollisuus antaa ruokaa koiralle, että hän otti tämän piiviä ja meni koiralle. And the dog just growled. Ja koira murisi mulle. When she put the steak down. Ja se vaan murisi, kun se piivi laitettiin siihen nenä eteen. And a man walked up and he looked her in the eye. Ja mies käveli ja katsoi häntä silmiin. And he said, do you know the name of this dog? Tiedätkö tämän koiran nimen? She said, no. No en.
He said, the dog's name is Satan. Three times he repeated this to her as he looked her right in the eye. So these were all her lessons in letting go of perceiving need and lack in the world. Coming back inside to Jesus. Again, just saying, you show me what you want. Näytä minulle, mitä haluat. And there can be times where Jesus will guide you to offer food, you know, to do things in form. Voi olla aikoja, milloin Jeesus opastaa sinut tehdä asioita, antaa ruokaa muodon tasolla jotakin. But it's a big lesson in purifying the heart and trusting and listening to the Spirit. What do you want? Mutta se on iso oppilaksi siitä, että sydämen puhdistuksesta ja luottaa henkeen, että mitä sinä oikein haluat. And she realizes a very deep lesson for her. Ja hän ymmärsi, että se on hyvin, hyvin syvällinen oppilaksi. Because she was always witnessing abuse and starving. Koska hän aina näki hyväksikäyttöä ja nääntymistä tätä ympärillä. And when she went to feed it, kun hän meni ruokkimaan tätä she realized she's feeding the ego. Ja hän tajusi, että siinäpä sitä egoa ruokitaan. And had to go much deeper into her mind. Ja hänen piti mennä paljon syvemmälle. She said it was a pivotal moment for her. Se on hänelle käänteen tekevä hetki. And it's like Jesus directed the whole thing because it was, David said you should take that steak and go feed it to the dogs. Koska ja Jeesus ohjasti tämän koko tilanteen, koska David hän sanoi tälle, että se otat tämä pihvi ja mene ruokkimaan se tuolle koiralle. Just to have this experience. Vain että hän saisi tämän kokemuksen. And the story about the pizza. Ja se pizza tarina. Jenny says the rest of the story. $7.95 pizza. Yeah. But it's such a good one. Like in our community, we work a lot with following guidance. Eli yhteisöstä on hyvä pari. Yhteisössä teemme paljon työtä, että seuraamme ohjausta. And one of the ways we do that is with shopping list, for example. Ja yksi tapa, miten sitä tehdään, on esimerkiksi ostoslistojen kanssa. When someone goes shopping, they only get what's on the list. Ja kun mennään ostoksille, niin he ostavat vain se, mitä on listattu. Just because, you know, being lost in the world, we are living with being pulled into distractions all the time. Koska kun olemme etsyksissä maailmassa, meidät koko ajan vedetään näihin häiriötekijöihin. And following preferences. Ja seuraamme mieltymyksiä. Instead of following God. Ja sen Jumalan seuraamisen sijasta. We're quite lost. Olemme aika etsyksissä. So even for us there early on, I was quite new in living together. Ne myös minulle silloin aika alkuaikana on aika uusi tässä yhdessä elämisessä. And going out to do an errand around lunchtime. Yeah. Out of habit. Ja se, että menisin tekemään joku tämmöisen tehtävän lounasaikaan, kun minun pitäisi. Jos syömässä lounasta, se oli minulle uutta. But didn't ask what is guided here. Mutta en kysynyt, että mitä on ohjattu. And the guilt, you know, for not following guidance was there for me. Ja sen takia se syyllisyys, että ei seurannut ohjausta, niin oli. And siellä. I'm very grateful to David, Jason and Kirsten. Ja olen hyvin kiitollinen Davidille, Jasonille ja Kirstenille. Who separately checked the bank account. Ja kaikki erikseen tarkistivat vielä nämä tilit tämän reissun jälkeen. And could help me see that at that time I had not listened for guidance. Ja saivat minut huomaamaan, että silloin en kuunnellut ohjausta. I didn't really have a good time being out for lunch with that guy. Minulla ei oikeastaan ollut niin hauska silloin siinä lounalla tämän kaverin kanssa. So there are, you know, guidance always make us happy. Ja ohjaus tekee meistä aina onnellisia. That's what guidance is for. Siitä varten ohjaus on. Mm-hmm. So many, many, many good lessons like that. And David said it's not always joyful or something, you know, what we're asked to do. Eli paljon hyviä oppilaksia, eikä se aina ole niin iloista, mitä pyydetään tekemään. And we are undoing the personal. Koska me päästämme irti tästä henkilökohtaisesta. So we can be guided to clean other people's rooms or bathrooms. Meitä voidaan pyytää siivoamaan toisten huoneita tai vessoja. One time when it was Helena's turn to travel with David. Silloin kerran, kun oli Helena vuoromatkusta Davidin kanssa. I was guided to work in her house in Sweden and clean it and empty it out of
all of her things. Ja minua pyydettiin sillä aikaa siivoamaan Helenan asuntoa ja puhdistaa se kaikesta tavallaan. On my own. On your own? Itsekseni. Yeah, totally on my own. So those... You might have to pass the mic. Yeah, we have completely different perception. But yeah, it's a lot of practical experiences. Paljon käytännönläheisiä kokemuksia. Yeah, it worked very well. Okay. For you, yeah. For me, I guess I didn't agree. Well, I just like to also continue on my on what I was talking about the officer. Yeah, haluan jatkaa tätä, mitä puhuin tästä upseerista. Because Nicolene, she realized that the officer was inside of her. Ja koska hän oivalsi, että tämä upseeri oli hänen sisällään. And not in a past life. Eikä missään menneessä elämässä. And she could see that the officer was punishing her all of the time in her mind. Ja hän näki, että tämä upseeri rankaisi häntä koko ajan hänen omassa mielessään. Mm-hmm. Of always punishing, saying you're not good enough. You don't know how to do anything. Aina rankaisin sanoin, että sinä olet tarpeeksi hyvä, sinä et osaa tehdä yhtään mitään. So the kitchen has been a big healing. Ja se keittiö on silloin ollut suuri parantamisen väline. She has started baking bread. Hän on alkanut leipoa leipää. And in the beginning she did two breads. Ja aluksi hän teki kaksi leipää. The first one she baked with out being present. Ja ensimmäisenä hän teki ilman, että oli läsnä. And the bread got very not nice to eat. Ja siitä ei tullut hirveän. No, I don't know how to describe it, so I won't get into it. But the second bread. Mutta seuraava leipä. It was just wonderful. Mutta se oli aivan mahtavaa. Because she had just been completely present. Koska silloin hän oli täysin läsnä, kun hän leipäsi. And then poured out all of the love and the presence in what she was doing. Ja hän kaatoi kaiken sen läsnäolon ja rakkautensa siihen leipään. And one day, yhtenä päivänä, all of a sudden she was making jam in the kitchen. From the plums in the garden. Plumusta puutarhassa. And I just think it's so beautiful. Minusta se on niin kaunis. That we get these backdrops. Saamme näitä muistumia. That heal the officer in the mind. Jotka parantavat sen upseerin mielestä. Away from unworthiness. Ja pois siitä arvottomuuden tunteesta. To bathe in the worthiness. Jotta voimme kylpeä siinä arvokkuuden tunteessa. And we went to a Swedish loppis. Ja menimme ruotsalaiselle kirppikselle. Where a soccer team they want to do have some finances coming in through selling old ja stuff. Ja tämmöinen jalkapallojoukkue halusi myydä vanhoja tavaroita siellä. And we were taking our time to walk around and get things that we needed. Ja käveltiin siellä ympärissä ja katsottiin niitä asioita, mitä me nyt tarvittaisiin. For just very little, like less than 10 crowns. Ihan pikkusummilla, vaikka alle 10 kruunulla tai niin. All of a sudden they would say, now you can get everything for free. Ja sitten yhtäkkiä sanottiin, nyt saattekin kaikki ihan ilmaiseksi. And we just tried to fit in things into the car. Ja me yritämme saada vaan tavaraa mahtumaan. And into the trailer. Ja siihen meidän peräkärryyn. So we had two cars filled up and two trailers filled up. Ei, meillä oli kaksi autoa ja kaksi peräkärryä tänne tavaraa. And so everything that I had also been given away, just like Jenny was talking about. Eli kaikki on minulle käännetty samalla tavalla kuin mitä Jennykin tuossa puhui. Was just coming back. Tuli vaan takaisin. And I had been opening up my closet lately. Olen avannut vaatekaappien kaapien viime aikoina. Putting on jeans. Laittaa farkkuja jalkaan. My favorite jeans that would always rip up one after another. Ne minun suosikkifarkut, jotka repesivät yksi toisensa jälkeen. Oops! Oops, sinä repesi. And oops, next one. Oops, seuraava. And all of a sudden. Yhtäkkiä. Spirit brings us to this loppis. Ja henki tuo meidät tämän kirpputorin äärelle. And I don't get one pair of jeans. En saa yksiäkään farkkuja. And get three or four loads in the machine of jeans. Just jeans. Saa todella tämmösen. A lifetime of jeans. A lifetime of jeans. Todella valtavan määrän farkkuja. It took me 1 week, I think, to clean all of the clothing. Meni viikko, että sain puhdistettua kaikki vaatteet. Here's one set, including shoes. Tässä on yksi setti mukaan lukien vaatteet. No, kengät.
So when we give everything freely in our mind, silloin kun annamme kaiken vapaasti, me mukaan lukien mielemme, we're given just everything. Saamme ihan kaiken. And nothing is out of order. Ja saamme ihan kaiken, mikään ei ole poissa järjestyksestä. It's just to say thank you and I love you. On vain, että sanoo kiitos ja rakastan. And laugh. A life of trust. Elämä luottamuksessa. I could, because nothing is really at random with who is doing what. Ei ole mitenkään sattumanvaraista, kuka tekee mitään. This lady that Helena is sharing about, for example. Tämä nainen, josta minä ja Helen puhuimme esimerkiksi. The same woman, she came last year to Mallorca. We had a 4-week devotional retreat. Sama nainen, hän tuli viime vuonna Mallorcalle. Hän oli 4 viikkoa Mallorcalla tämmöisessä retreatissä. And I was praying on the teams because we had teamwork of kitchen crew and cleaning crew and different things. Tämän joukkueiden tai ryhmien jaon puolesta, koska meillä oli eri ryhmiä, siivous ja keittiöhuone ja niin edespäin. And the Holy Spirit told me that this woman needs to be in the kitchen for a very specific purpose. Ja minulle kerrottiin, että tämän naisen täytyy olla keittiössä. And she even needs to lead the kitchen. Ja hänen pitää jopa vetää sitä keittiöryhmää. Mm-hmm. And so I shared that with her and she became very afraid of the task. Kerroin tästä hänelle ja hän oli ihan kauhuissa tästä. So she didn't know, she said, I don't know why, but I am very uneasy with this function. Hän sanoi, että en tiedä miksi, mutta koen tämän hyvin hankalaksi ja rauhoittumaksi olen tämän. So that led to very deep expression sessions. Ja tämä johti hyvin syvällisiin tämmöisiin ilmaisuihin. And I often am guided that way with people who come in to the community. Ja minua usein ohjataan tällä tavalla ihmisten suhteen, jotka tulevat näihin yhteisöihin. One woman came last year in the community we had in Tierra in Spain. Ja vuosi sitten yksi rouva tuli, was in Spain, tämmöiseen vuosi sitten Espanjassa. And I kept hearing the guidance that she's supposed to drive the car, she's going to be the airport driver. Ja kuulin ohjauksessa, että hän tulee ajamaan autoa, hän on se kuski. And the property is located in a valley. Ja se on laaksossa se kiinteistö. And to get there is very narrow roads that go like this in the mountains. Se on hyvin kapea kiertelevä tie, joka johtaa sinne laaksoon. And there is no wall, it's just a dip down into the mountainside. Ei ole mitään aitaa, vaan siinä on vaan hyvin jyrkkä rinne, että siitä on pudotus sinne vuoren kylkeen alas. She had a very, very deep anxiety. She had always refused to drive on those type of roads. Hän oli hyvin suurta huolta tuli siitä, kun hän oli aina kieltäytynyt ajamasta tuommoisia kapeita vuoristoteita. So we worked deeply and she had a lot of cry and emotion come up. Häneltä nousi hyvin vahvoja tunteita pintaan tästä. And like Helena in the kitchen with Nicoline. Ja niin kuin Helena keittiössä tai Nicolinen kanssa. I was with her in the car. Olin hänen kanssaan autossa. And she had a miracle. Ja ihme tapahtui. And she even perceived the roads weren't as narrow as she had perceived before. Ja hän sanoi, että hän ei nähnyt sitä tietä edes niin kapeana kuin mitä hän oli nähnyt aikaisemmin. Another time I was arranging a retreat. Ja toisen kerran kun järjestin tämmöistä retriittiä. And the spirit told me that this man and that woman are supposed to share a bedroom. Ja minulle kerrottiin, että tämän miehen ja tämän naisen pitää jakaa. And I said no, we don't mix like that. We put women in one room and men in one room. Ja sanoin, että emme me tällä lailla sekoittele, että miehet on omassa ja naiset omissa huoneissa. But the Holy Spirit was persistent and said, no, this is... Pyhä Henki sanoi, että näin se on hyvä. So I said, okay, we'll do it. Ja sitten totesin, että okei, se on tehdä näin. And that led to very deep healing for this woman. Ja se johti hyvin syvään paranemisen prosessiin. She was a little older woman and the man was younger. Hän oli vanhempi rouva ja tämä mies oli nuorempi. And he was very sweet and kind and innocent. Ja tämä mies oli hyvin herkkä ja viaton. And that healed a very deep issue that she had around men. Ja se paransi tällä rouvalla hyvin sellaisen syvän kysymyksen. And this happened another time here in Finland in the Polar Nights retreat. The same scenario with another.
her. Ja sitten tämä sama kuvio toistui sitten tänä vuonna Lapissa ja toisen parin kanssa. Very deep healing. Hyvin syvää paranemista. Yes, healing can only occur when you meet its conditions. Paraneminen voi ainoastaan tapahtua silloin, kun sen ehdot täyttyvät. So there has to be a sense of safety. Pitää olla tietty turvallisuuden tunne. So that's the Holy Spirit's task. Ja se on Pyhän Hengen tehtävä. To pull the mind out of these rigid ego beliefs. Vetää mieli pois näistä jäykistä egon uskomuksista. That project fear and safety onto the world. Joka tuo tätä pelkoa ja fear and safety to the world. Yeah. Eli pelkoa ja turvallisuutta maailmaan. Because that's the conditioning that the world makes me feel a certain way. Koska se on se ehdollistuminen siitä, että maailma saa minut tuntemaan tietyllä tavalla. Yeah. So that's why it takes a lot of faith and trust to hang in with the Holy Spirit. Siksi vaatii paljon uskoa ja luottamusta pysyä tässä Pyhän Hengen matkassa. We have Kirsten, who's not here, is just publishing this month a book called I Married a Mystic. Ja Kirsten, joka täällä nyt ei ole läsnä, on juuri julkaisemassa kirjan, että menin naimisiin mystikon kanssa. And it's taken from journals from, was it maybe 9, 10, 12 years ago. Se on päiväkirjoista kirjoituksista ehkä 90-12 vuoden takaa. But when Kirsten and I traveled together. Kun Kirsten ja minä matkustelimme yhdessä. To South America. Etelä-Amerikkaan. Different countries. Eri maihin. So it's pretty much a chapter by chapter discourse on training the mind. Ja se on oikeastaan kappale kappaleelta semmoista keskustelua, kuinka mieltä harjoittaa. And it's good to have practical examples of how this mind training can seem to look. On hyvä, että on käytännöllisiä esimerkkejä siltä, että miltä tämmöinen mielen harjaannuttaminen, harjoittaminen voi näyttää. That's why Jesus taught in parables. Siksi Jeesuskin puhui vertauskuvia. Because he had to translate the divine principle into practical terms that human beings could understand. Koska hänen piti tämä jumalainen näkemys, ymmärrys tuoda käytännönläheisesti esiin sellaisin sanoin, mitä ihmiset pystyivät ymmärtämään. Yeah. And I think the book that Ira did and working so closely with Leah and Harry is another good example of practicalities, put the principle into everyday practicalities. Ja se toinen hyvä esimerkki on tämä Eiran kirja. Aira kirja. Niin jossa on myös Leah kanssa tehty, niin jossa Aira on käynyt kanavoinnissa. Yeah, she's been channeling. Kysynyt pienempiä, isompia arkipäivän kysymyksiä. So asking bigger and smaller everyday life questions. Niin, mä se vastauksen tarvitsen. And these are the ones to which I need the answer. Ei me tarvitse sitä unelmiin, vaan arkeen. We do not need the answers to our dreams, but we need it in our everyday life. Yeah. For the gratitude to grow. Yes. Yes. Those are like seeds. We get the seeds, and the gratitude grows stronger as we practice. And on kuin siemeni, ja se kiitollisuus kasvaa vahvemmaksi, kun harjoittelemme. Should we see if there is any other question about? Yes. We're down to the final few minutes of the session, but if there's any more follow-up questions or. Muutama minuutti aikaa jäljellä, mutta jos on vielä jotakin kysyttävää, niin kysyä. I think tonight we'll probably have a movie too. Ei, tänään saa todennäköisesti on elokuva. Ensimmäinen kysymys, mitä minä itse olen herättänyt vuosikymmeniä. The first question that I myself have risen up for decades. Ja se on jostain puute. If there is a lack. Onko se oikeasti totta? Can that really be true? Minulla on silmät. I have eyes. Minulla on terveet päät. I have a healthy head. Minulla on kädet. I have arms. Minulla on jalat. And I have feet. Minulla on ääni, jolla minä kommunikoin veljeen. I can have a voice with what I can mistä communicate with my brothers. What can I have lack of? Yeah. That's a
good one to get to the root of the belief of lack. Can it be possible? Tämä on hyvä mennä tähän ytimeen tässä ajatuksessa, että voiko puute olla mahdollista. And you could think of your whole dream life as an opportunity to be shown that there is no lack. Eli se voi ajatella, että koko tämä unielämä niin voisi olla siitä todiste, että puutetta ei voi olla. Jesus says that the only thing lacking in any situation, eli Jeesus sanoo, että ainut asia, mikä puuttuu missäkin tilanteessa, is what you have failed to give. On se, mitä olet epäonnistunut antaa. So that's very profound. Se on hyvin syvällinen oppi. What have I not given? Mitä en ole antanut? Is a very practical question. Se on hyvin käytännönläheinen kysymys. And then as you live a life of giving, always giving, ja kun elät elämän antaen, aina antaen, then that question doesn't arise. Silloin tämä kysymys ei nouse mieleen. You feel the perfection that's underneath everything. Silloin tunnet sen täydellisyyden, joka on kaiken tämän alla. Just to share, we have this little community in Spain now. Eli ihan vaan kertoa, meillä on tämmöinen pieni yhteisö nykyään Espanjassa. And when I hear you translate, I hear you say Laiakuna, Tarragona, sometimes. Kun kuulen, niin se on kääntävä, niin olisi saman. And both two are two cities close to where we live. Kuulen niin kahden kaupungin nimi, jotka ovat hyvin lähellä sitä, missä asuvat. Hakuna Matata. Hakuna Matata. Yeah. No cares, no worries. It's on a hill up in the mountains outside Barcelona. Eli se on vuoristossa, se on kukkulalla. And we are arranging two retreats, one in September, one in October. Järjestämme siinä kaksi retriittiä, yhden syys- ja yhden lokakuussa. And we will open up for a small group to come and stay. Ja avaamme mahdollisuuden pienelle ryhmälle tulla ja olla siellä kanssamme. And we would love to hear if anyone feels the inspiration to come either for a retreat or some people will come for a retreat and stay on after. Eli haluamme kuulla, että jos joku kokee, että haluaa tulla sinne retriittiin ja osaa tulla silleen, että ovat sitten sen jälkeenkin siellä. Just talk to myself or Jason. Ja puhukaa minulle tai Jasonille, jos olette kiinnostuneet. Francis and David are there with us now too, after this retreat. Eli Francis ja David ovat kanssamme siellä nyt tämän retriitin jälkeen. But they will move on to other travels in September and October. Mutta he jatkavat matkaa sitten syyslokakuussa. As it looks, it will be me and Jason and Emily and Greg. Eli nyt vaikuttaa siltä, että siellä olen minä ja Jason ja Emily and Greg. Emily and Greg. My husband and his wife. Yes. Not in that order. They're like, hey man, you lost me in this. I followed the whole thing. Yeah, since Jenny, she was talking about what's going to happen there in Spain. Ja kun Jenny puhui siitä, mitä tapahtuu Espanjassa. I happen to have a community now. Ja minulla on nyt yhteisö. But it's full. It's a very little house. A pieni talo. But we're having, actually we're having one weekend retreat and one online movie course. For one online movie course for 4 months, it's also full, and the weekend retreat is also full. But. Eli meillä on myös sitten tämmöinen neljän kuukauden kurssi elokuva 4 months movie retreat. Yes. Eli neljän kuukauden elokuva retriitti ja sitten myös tämä online. Online, mutta sekin on täällä. Once a week. Jossa tavallaan kerran viikossa. I've had it. This is the third season. Tämä on kolmas kausi. But you don't have to know about that now, because I want to talk about the Thailand retreat. Koska haluan puhua Thaimaan retriitistä. For those who would like to practice living together with others. Jotka haluavat harjoitella toisten kanssa elämistä. But not speaking. Mutta ei puhua. But being together. Mutta yhdessä olemista. In silence. Hiljaisuudessa. With pink dolphins. With pink dolphins. Maailmanpäräisten delfiinien selossa. Don't forget them. Yeah, no, I won't forget them. Well, this is very deep.
Se on hyvin syvä. To see what happens in the mind when you just move around in a house in the silence. Katso mitä tapahtuu mielessä kun vaan liikkuu ympäriinsä talossa hiljaisuudessa. And bring all of your current topics. Ja tuoda kaikki tämän hetken aiheet. For the healing to the Holy Spirit. Jotta Pyhän Hengen parannettaviksi. And we will also come together in sessions every now and then. Ja silloin meillä on myös sessioita aina silloin tällöin. With movies and with different kinds of exercises. Eli elokuvien ja erilaisten harjoitteiden parissa. To relax the mind and the healing and going deeper together. Eli että voimme rentouttaa mielen ja mennä syvemmälle tähän parantamiseen. And I'm available for one-on-ones every day. Ja minua on käytettävissä yksin tapaamisille henkilökohtaisesti. Massage was so cheap in Thailand that it's included once a week. Hierota oli niin edullista Thaimaassa, että se kuuluu kerran viikossa mukaan pakettiin. And it so happens that I rented a property from, I think, a multi-millionaire. Ja tuntuu sieltä, että taisin vuokrata sen multimiljonäärinä tämän kiinteistön. That I was just asking him, can you go down 25% of the asking price? Ja kun kysyin häneltä, että voitko antaa 25% alennusta. And he said yes immediately. Hän sanoi heti kyllä. He didn't even hesitate. Hän ei edes miettinyt. So that is outside of the Dolphin Beach. Se on tämmöisen delfiinirannan vieressä. So we have a beach property right on the beach. Meillä on siis se kiinteistö on aivan rannalla. We can literally sit on the veranda and see the pink dolphins. Ja me voimme siis ihan kirjaimellisesti istua siinä kuistilla ja nähdä ne delfiinit. She probably mentioned Holland too. Yes, definitely. So you got a brochure of it out there in the hallway if tossa, you want to know. Tuossa on lehtinen siitä ulkopuolella, jos haluatte tietää enemmän tästä mahdollisuudesta. And Helena has just agreed to join us in Holland. Mm-hmm. We're going to Francis and Jenny and I. You'll be down, I guess, in La Casa in Spain. But so the four of us will be in rural Holland. It's beautiful. It's out in the forest like this, in the green forest. Eli me neljä, Jenny, David, Helena and Francis. Ovat. It's by the sea. Menevät merenrannalle Hollantiin. By the sea. Mm. And it's 5 days. Viideksi päiväksi. So this was 7 days. This is in the middle of, and this is 5 days in Holland. It starts around the 30th of 29th of this month. Eli 29. päivä elokuuta alkaa, 5 päivää Hollannissa. Yeah. So we'll have the same things we have here, movies and vastaavanlaista kuin täällä. Yeah, it's about 500 euros. Suunnilleen 500 euroa. Okay. Selvä. Thank you all. Kiitoksia kaikille. And if you have more questions that come up, like, oh, that all sounded okay, but when I was eating, I thought, what do you do when this happens and that happens and that happens? Jos lisää kysymyksiä tulee, mutta silloin kun on syömässä, mietin juuri, että entäpä jos, mitä jos tätä tapahtuu näin. So we can continue. We have more days of this retreat. Tämä on vielä retriitti jatkuu, niin voimme jatkaa tästä. Because like Leah said, it's practicing every day with everyday living and guidance. Tämä, niin kuten Leah sanoi, tässä on kyse siitä, että harjoitetaan näitä ajatuksia asioita jokapäiväisessä elämässä, jokapäiväisten asioiden äärellä. The Spirit shows us. That's really the short answer. Eli henki näyttää sen oikean toimintatavan, on lyhyt. And the ego is concerned about the past and the future. Ego kiinnostaa aina mennyt tai tuleva. Okay, thank you. Kiitoksia. Thank you. Thank you. Kiitos. Lentää, lentää, lentää. Tämä on kuulee.